Ja mä ensimmäisessä osiossa haluan nimenomaan puhua tästä turvapaikasta Kristuksessa. Ja toisessa osiossa mä haluan puhua Jumalan virtaan uppoutumisesta. Pääsit uppoutumaan Jumalan läsnäoloa. Ja Herra, kiitos siitä, että tulet kohtaamaan jokaista. Ja mä pyydän Jeesuksen nimessä, että aukaise taivaat meidän yllämme. Anna meidän kokea tänään, että sun voimavaikutuksessa laskeutuu tänne. Auta Herra, että me saamme kaikki tässä puhdistautua, Jeesus, sinun veressäsi. Auta meitä kaikkia valmistautumaan siihen, että me voimme kohdata sinut, Herra. Me haluamme täällä näin, ja me olemme täällä, Jeesus, vain sitä varten, että sinä tulet kohtaamaan meitä. Kiitos, Herra, että annat profetaalisia sanoja, annat oikeita ajatuksia. Kiitos, Herra, siitä, että myöskin parannat, jos on sairauksia. Anna omies kokea tänään, että todella sairaita paranee vielä tänä päivänä Jeesuksen pyhässä nimessä. Anna omies kokea, Herra, täällä tänään, että myöskin, jos on erilaisia siteitä, vihollisen vaikuttamia siteitä, ne menee poikki Jeesuksen nimessä ja veressä. Kiitos, Herra, siitä, että liikut meidän keskellämme. Anna meidän kokea, Herra, sun rauhaas. Anna rauhattomalle rauhaa. Anna, Herra, pelokkaalle rakkauden kokemus niin, että sieltä väistyy Jeesuksen nimessä kaikki sellainen turvattomuus. Niin kuin Kalle sanoi, että Herra, kiitos siitä, että teet semmoista syväluotaavaa työtä täällä tänään. Anna omiesi kokea, että ne tulee esiin ne asiat, joita sinä oikeasti haluat parantaa. Anna niiden tulla esiin, anna niiden tunteiden tulla esiin, anna niiden ajatusten tulla myöskin tietoisuuteen, jolla sinä, Herra, haluat parantaa ja jota sinä haluat koskettaa. Kiitos siitä, että teet ihmeitä, Herra. Me odotamme, että sinä todella ihan erityisellä tavalla kosketat omiasi. Kosketat omiasi, Herra. Kiitos, Herra, siitä, että todella autat meitä valmistautumaan tässä nyt siihen, että me saamme kohdata sinut ja auta meitä keskittymään sinuun. Ja jos joku huomaa, että hän ei pysty keskittymään, niin Herra, kiitos siitä, että annat hänelle tänään mielen alueen rauhaa ja tasapainoa. Mielen rauhaa ja tasapainoa. Kiitos, että teet tällaisia ihmeitä täällä. Herra, me jo etukäteen kiitämme sinua siitä, että sä parannat ja vapautat. Me jo etukäteen uskomme siihen, että sinä teet sen. Kiitos, Herra, siitä, että epäusko saa väistyä sinun nimessä. Kaikki epäusko. Ja se usko, jonka Jeesus vaikuttaa, saa pitää meitä semmoisessa uskon hengen ilmapiirissä täällä tänään Jeesuksen nimessä. Aamen. Istukaa, valkaa hyvä. Joo, se oli hyvä idea sulta. Nyt kaikki näkyy taas. Joo, sanoma, jota mä sain tätä ensimmäistä kokousta varten, on juokse turvaan. Ja mä olen niin kuin nähnyt, ja varmaan tekin olette nähnyt sen, että tänä aikana tämä on pelon ajakausi. Ja me ollaan menossa semmoista ajakautta kohti, missä pelko tulee lisääntymään, mutta uskovien kohdalla pelon ei pitäisi lisääntyä, vaan pitäisi semmoisen rohkeuden ja sisäisen turvan pitäisi lisääntyä. Sen tähden, että meillä on turvapaikka olemassa. Meillä on paikka, mihin me voimme mennä. Ja mä oikein haastan sut miettimään, että kun sulle tulee hätä elämässä tai tulee vaikeuksia, niin mihin sinä juokset silloin? Millä tavalla sä reagoit niissä tilanteissa? Mitkä on ne toimenpiteet, miten sä toimit, kun sä joudut hätään? Mikä on sinun turvapaikkasi? Pohdipa tätä näin, koska tämä on niin kuin tärkeä asia miettiä, sillä meillä kaikilla on joku sellainen paikka, mihin me juoksemme turvaan. Me ajatellaan tätä tilannetta, Adamia ja Eevaa, monta kertaa haluan palata tänne ihan alkuun, koska täällä on paratiisi, täällä on Eden ja täällä ihmiskunta luotiin turvaan. Meidät luotiin turvapaikkaan. Ei Jumala luonut ihmistä johonkin autiomaan keskelle, sanotaan, että koita pärjätä. Ei, hän loi meidät Edeniin, hän loi, siellä oli vettä, siellä oli hedelmiä, siellä oli turvaa. Sinne ei vihollinen päässyt kuin yhtä kautta, tiedonpuun kautta. Se oli ainoa portti, mitä kautta vihollinen pääsi sinne paratiisiin. Ystävä, ainoa portti, minkä kautta vihollinen pääsee sinun elämääsi, on se, että sä rakastat tietoa enemmän kuin Jeesus. Ja sitä kautta vihollinen pyrkii tiedon kautta houkuttelemaan meidät lankeamaan syntiin ja etäytymään Jeesuksesta. Jos me rakastetaan Jumalan sanaa, sisäistetään Jumalan sanaa,
niin silloin se luo meihin koko ajan sisäistä turvaa. Ihminen luotiin turvaan ja syntiin lankeemus sai aikaan sen, että tällä sanotaan 1 Mooses 3.7, silloin aukenivat heidän molempien silmät ja he huomasivat olevansa alasti. Ja he sitoivat yhteen viikunapuun lehtiä ja tekivät itselleen vyöverho. Tämä on mielenkiintoinen, mä katsoin hebrean alkutekstistä, vyöverhot, se voidaan kääntää myöskin sota-asu. Eli he vyöttäytyivät itse johonkin turvaan, johonkin semmoiseen turvaan, jota he niin kuin ensisijaisesti ajattelevat, että hei, meidän täytyy nyt kätkeytyä, meidän täytyy piiloutua. Eli syntiä seuraa aina se, mitä Kalle toi esiin, häpeä ja pelko. Häpeä ja pelko. Ja myöskin tämä puolustautuminen. Te muistatte, kun Adam ja Eeva lankesi ja heti kun Jumala ilmestyy ja kutsuu Aadamia ja kysyy täällä näin, että hei, missä sä olet? Ja hän vastaa, minä kuulin sinun askeleesi paratiisissa ja pelkäsin, sillä minä olen alasti. Sen tähden minä lymyisin. Ajattele, jos joskus Jumalan henki asuu sinun sydämessäsi, niin sinä uskallat olla alasti. Nyt mä tarkoitan sitä, että sä uskallat olla niin, että sun ei tarvitse kätkeä yhtään mitään. Ja mä väitän, että se on niin kuin ihmiselle kaikkein ja uskovalle kaikkein turvallisin olotila silloin, kun sä elät rehellisyydessä, avoimuudessa ja sun ei tarvitse kätkeä yhtään mitään. Se on niin kuin mahtavaa, koska silloin kun ihminen elää valheessa, niin ihminen elää myöskin pelossa. Hänellä on aina sellainen pieni pelko, että jospa minä nyt lipsautan jotakin ja mun valheeni paljastuu. Ja sen takia tämä tulee niin kuin aviopuolisoiden välillä esiin, tämä tulee esiin seurakunnassa. On äärettömän tärkeää, että synti paljastuu vanhurskasten seurakunnassa. Se on niin kuin yksi suurimpia lahjoja, mitä Jumala voi antaa meille, se, että hänen henkensä tulee niin voimakkaasti meidän keskelle, että me uskalletaan olla avoimia, tai että Jumala paljastaa asioita, mitä me yritetään kätkeä, ja silloin kun me lähdetään pois täältä, niin me ollaan vapaampia kuin silloin kun me tultiin tänne. Eikö se olisi sellainen hyvä tavoite, vai mitä ajattelette? Et sä lähdet pois, niin sä et lähde kuormitettuna, vaan sä lähdet pois niin, että susta on otettu kuormia pois. Amen. Ja tämä pitäisi olla seurakunnan tarkoituskin, ei niin, että tulee tänne näin. No hyvä, nyt lyödään vähän lakia päälle. Nyt kuormitetaan porukkaa vielä lisää, niin lähdette oikein kyyryssä pois täältä. Ei. Mä näen sen, että Jumala haluaa antaa meille valoa, hän haluaa antaa meille totuutta, niin että me näemme, että minkälaisia kuormia me kannamme. Ja minkälainen sota-asu meillä on Jumalan tuntemista vastaan. Me voidaan olla hyvinkin semmoinen voimakkaita puolustusasuja itsemme yllä Jumalan tuntemista vastaan. Puolustautua. Hei Jumala, sä tiedät, että mun täytyy elää tommosessa synnissä sen takia, kun mä nyt oon tämmönen ja mulla on tämmönen luonne ja kun mulla on niin rikkinäinen tää menneisyys. Ja mä uskon, että meillä ei ole oikeutta puolustautua mihinkään tällaiseen, koska kun ihminen uudesti syntyy, niin Jumala tekee hänen aivan uuden sisäisen ihmisen, joka on ihan terve. Ja sen jälkeen tulee tämä hengellinen kasvu, ja Jumala pyrkii koko aika saamaan meidän katseen kiinnittymään siihen häneen ja siihen uuteen luomukseen, jota me ollaan terveitä Kristuksessa. Mutta vihollinen tekee kaikkensa, että me katsottaisiin koko ajan sitä vanhaa, sitä rikkinäisyyttä, niitä tunnelukkoja, niitä haavoja, niitä mielenlinnakkeita. Kuka on pannut merkille? Varmaan puhuu jotain semmoista, mikä on tuttua meille kaikille. Jos ihmisellä on sisäinen turva, niin ei tarvitse puolustautua silloin. Meillä on aina se sama tilanne, kun joku tulee sanoa, että hei, nyt sä oot syyllinen tässä ja nyt sä vaikutit tämän ja sait aikaan tämän mun elämässäni. Jos sulla on sisäinen turva, niin sun ei tarvitse puolustautua. Se on yksi merkki siitä, että ihminen on vapaa. Että hänen ei tarvitse puolustautua koko aika. Toinen Mooses 14.14. Jumala sanoi, että Herra sotii teidän puolestanne. Tai Mooses sanoi, että Herra sotii teidän puolestanne ja te olkaa hiljaa. Eli jos me pystymme olemaan levossa ja tasapainossa silloin, kun meitä syytetään, meitä solvataan, niin silloin ihminen on oikeasti löytänyt turvapaikan ja rauhan.
Mutta heti kun tulee se puolustautuminen ja joku lyö sua oikealle poskelle, vaikka löysikin vaan sanoilla, että on tarve lyödä takaisin, niin silloin on vielä rikkinäisyyttä, koska ne sanat saa aikaan sen, että ne osuu siihen haavaan. Ja silloinhan ihminen puolustautuu heti, eikö vaan? Ja Jumala sallii sinun elämääsi juuri semmoisia ihmisiä, jotka iskee sormensa sun vuotavaan, vertavuotavaan haavaa sen takia, että sä huomaisit sen, että missä sä oot rikkinäinen. Me ajatellaan, että voi kauheita, ja sitten me sanotaan, että ei semmoisia tyyppejä, mä välttelen sua loppuelämäni, mä haluan nähdä sua näin. Ja just ne tyypit on kaikkein arvokkaimpia. Koska ne näyttää meille, ne hankalat tyypit näyttää meille, missä kohtaa me ollaan rikki, missä me ollaan haavoittuneita ja missä meidän tulee parantua. Eli älä torju pois niitä hankalia tyyppejä, ne on hyviä tyyppejä. Ja jos ajattelee, että eihän saarnaajalla semmoisia, meillähän niitä vasta onkin. Meitähän vasta arvostella ja kritisoida. Mutta ne täytyy, niin kuin Timo Soini sanoi, että poliitikon täytyy kasvattaa itselleen sarvikuonon nahka. Sarvikuonon nahka. Tämä käy elefantin nahkakin. Eli ei ole niin herkkä nahkanen, tiedätkö, vaan on paksu nahkanen. Vaikka joku tuli ja purasisi kylkeen, niin se ei satu, kun sulla on tarpeeksi paksu nahka. Kuinka paksu nahka sulla on? Tätäkin kannattaa miettiä. Ja meillä kaikilla ihmisillä on tunnelukkoja ja ne saa aikaan sen, että sä reagoit kolmella eri tavalla, jos sulla on aktiivinen tunnelukko. Joko sinä puolustaudut ja hyökkäät. Joku tulee ja astuu sun varpaille ja sä koet häpeää tai jotakin vastaavaa. Tai sä oot kiltti luonteeltas, kiltteyden tai alistuneisuuden tunnelukko. Niin sä voit hyökätä sitä ihmistä vastaan, tai sitten sä voit alistua sille, ajatella, että joo, tämmönen mä olen, että en mä uskalla sanoa koskaan mitä, ja ihmiset pitää mua kynnysmattona ja näin. Se on ihan passiivinen alistuminen. Jotkut voi olla myöskin sellainen, että ne vetäytyy, ne piiloutuu, ne pakenee, tai suuntaa johonkin harrastukseen, ihan vaan sen takia, että ne pakenee sitä tunnelukkoa ja niitä ahdistavia tunteita, joita heillä on. Oletko miettinyt, että millä tavalla sinä toimit eri tilanteissa? Silloin kun sulle tulee oikein ahdistavia tunteita, niin mitä sä teet silloin? Tiedätkö, että Jumala haluaa antaa uskovalle pysyvän rauhan? Amen. Pysyvän rauhan. Ja jos rauha olisi sinun vallitseva olotilasi, niin silloin sinä sietäisit ihmisiä, jotka ovat itse ahdistuneita, ihmiset, jotka ovat itse aggressiivisia, ihmiset, jotka ovat itse jollain tavalla luonnollisessa mielessä saissut tärsyyntymään. Mutta Jumalan henki voi antaa meille sellaisen rauhan, että ihminen yksinkertaisesti, vaikka joku tulisi niin sanotusti ja purasisi tai potkasisi tai haukkuisi tai solvasi, niin sä säilytät rauhasi ja leposi. Tämä on ystävät, täysin mahdollista löytää tämmöinen Jumalan rauha, joka on kaikkea ymmärrystä ylempi. Se on varjeleva sinun sydämesi ja sinun ajatuksesi Kristuksessa Jeesuksessa meidän Herrassa. Synti toi turvattomuuden, meidät luotiin paratiisiin, mutta Jeesus haluaa palauttaa paratiisin takaisin sinun sydämeesi. Ja mietipä tällä hetkellä, onko sinun sydämessäsi paratiisimaiset olosuhteet vai onko siellä kaos, onko siellä pimeys, onko siellä sellaisia asioita ja tekijöitä, joita sä et itsekään tiedä, mikä sua vaivaa. Harvalla meillä on semmoinen lapsuus ollut, että meitä ei olisi jollain tavalla vaurioitettu. Mutta Jeesus tekee ihmiset terveiksi. Tämä on oikeasti. Tämä on niin mahtava asia. Yksikään psykoterapeutti, yksikään sieluhoitoterapeutti ei pysty samaan kuin Jeesus. Ei yksikään. Ja Jumalan henki pystyy vielä kaiken lisäksi tuomaan asioita esiin niin, että kun joku siunaa sua ja sä oikein pyydät, että Jumala, nosta nyt se asia esiin, mitä sä haluat parantaa tänään. Hän nostaa, kun sä vaan avaudut. Mutta monet torjuu. Ei saa tulla se paha tunne sieltä. Ei saa tulla ne ajatukset ja ihminen pakenee tai puolustautuu niitä vastaan. Niin Herra Jumala ajoi hänet ihmisen pois. Hänet siis Aadamin ja Eevan, koska ihminen on yksi, yhtä kuin mies ja vaimo.
ajoi hänet pois Edenin paratiisista viljelemään maata, josta hän oli otettu. Ja hän karkotti ihmisen ja asetti Edenin paratiisin itäpuolelle kerubit, ynnä välkkyvän, leimuavan ja kuningas Jaakon käännös sanoo vielä kaikin tavoin liikkuvan miekan vartioimaan elämänpuun tietä. Kaikin tavoin liikkuva miekka. Tämä puhuttelee mua tosi paljon, koska me tiedetään, että Jumalan sana on elävä ja voimallinen ja terävämpi kuin mikään kaksiteräinen miekka, eikö vaan? Eli jos sinä sisäistät koko aika Jumalan sanaa, sä luet Jumalan sanaa ja Jumalan henki saa sen tehdä eläväksi sinun sydämessäsi, niin sinustakin tulee yhtä vapaa kuin tämä kaikin tavoin liikkuva miekka. Eikö Jeesuskin sanonut täällä aikoinaan Nikodemukselle, että sellainen henkilö, joka uudesti syntyy, niin hän sanoi näin täällä, että tuuli puhaltaa missä tahtoo, Johannes 3:8. Ja sinä kuulet sen huminan, mutta et tiedä, mistä se tulee ja minne se menee. Niin on jokaisen, joka on hengestä syntynyt. Eli täysin vapaa. Sä olet syntynyt vapaaksi, kun sä oot tullut uskoon. Ongelma on se, että sä saatat kuulla vihollisen äänen, synnin äänen vielä niin lujaa. Se sanoo, että et sä oo vapaa, et sä oo vapaa. Mutta se puhuu sun lihallesi ja Jeesus puhuu sun hengellesi. Jeesus puhuu sun hengellesi, että sä olet vapaa. Mutta me ei uskota sitä, koska me kuullaan niin paljon tätä maailman ääntä ja me vertaillaan itsemme maailmaan, me verrataan itsemme sidottuihin uskoviin, me verrataan itseämme ja moniin ihmisiin, jotka on sidottuja ja kuunnellaan vihollisen ääntä. Meidän pitäisi enemmän oppia kuuntelemaan pyhän hengen ääntä. Ja kun sä meet hiljennyt Jumalan eteen, niin Jumalan henki kuiskaa sulle, sä oot vapaa. Sä oot Kristuksessa vapaa. Nyt mieti näitä mun sanojani. Mieti, mitä sun sisimpäs puhuu juuri nyt, kun mä sanoin näin. Että sun sydämessä on vapaa, sun henkessä on vapaa. Niin mieti, kuuntele hetki, mitä sun sydämessä sanoo. Sanoiko sun sydämessä, että toi ei tarkoita mua. Toi ei tarkoita mua. Et mä oon vapaa. Ystävä, vihollinen sanoo sulle, että sä oot sidottu. Vihollinen yrittää pitää sun huomioita kääntyneenä pois siitä vapaudesta, johon Kristus on jo vapauttanut sinut. Vapauteen Kristus vapautti meidät. Älkää antako sitoa itseäni uudelleen orjuuden siteeseen. Tämä on niin mahtava sanoma, mikä meillä on Jeesuksesta. Meillä on aivan valtava asia. Kun Jumala karkotti ihmisen pois paratiisista, niin hän samalla antoi toivon ihmiselle. Elämän puun tie on se toivo. Ja me voidaan ajatella tällä tavalla, että voi hirveätä, siellä on kerubit, siellä on miekka, se vartioi, että se kuvastaa ensimmäinen ajatus. Mulle tuli, kun mä luin tätä aikoinaan, että voi kauheata, että nyt se miekka on mua vastaan. Niin, se on mun lihaa vastaan, mutta ei mun henkeäni vastaan. Se pyrkii koko aika rohkaisemaan sua, se pyrkii koko aika kannustamaan sua, se pyrkii koko aika lohduttamaan sua. Tämä on se, mitä Jumalan henki, mihin se pyrkii. Jesaja 35 ja 8 sanoo täällä nämä tutut sanat, mitkä te tiedätte, mutta luetaan, ne on niin mahtavia. Siellä on oleva valtatie ja sen nimi on pyhä tie. Sitä ei kulje saastainen, se on heitä itseään varten. Joka sitä tietä kulkee, ei eksy, eivät hullutkaan. Toinen käännös sanoo, että sitä tietä eivät tyhmät tai hullut kulje. Se on ihan toisenlainen näkökulma samaan asiaan. Ja niin kuin mä oon kysynyt ennenkin, niin Raamatun määritelmä hullusta. Kuka muistaa, mikä on Raamatun määritelmä hullusta? Hullu sanoo, että ei ole Jumalaa. Se on Raamatun määritelmä hullusta. Ja jos sinä sanot, että Jumala on, niin sä ainakin Jumalan silmissä et ole hullu. Eikö se ole hieno juttu? Siinä on oikein todiste siitä, että sä et ole hullu. No niin. Eli tätä tietä eivät hullut kulje. Ja se tarkoittaa nimenomaan sitä, että ihminen sanoo, että Jumalaa ei ole. Mutta toinen näkökulma tähän on se, että tätä tietä, joka tätä tietä kulkee, ei eksy, eivät hullutkaan. Eli tämä on turvallinen tie. Kysymys on vaan siitä, olemmeko me koko sydämisiä. Mä muistan aina, kun Jumala kutsui mua, mä olin joku parikymppinen vähän yli. Mä menin telttakokoukseen tuolla Hattulassa ja tein puoli sydämisen ratkaisun ja siitä ei tullut yhtään mitään.
Puolisydäminen ratkaisu ei toimi Jumalan kanssa. Se täytyy koko sydäminen olla. Sun täytyy olla antaa koko sydämesi hänelle. Niin silloin sä pysyt tällä tiellä, sä et eksy tällä tiellä. Tällä tiellä ei eksy. Tämä on niin, niin turvallinen tie. Mutta vihollinen on sen tien molemmilla puolilla ja se pyrkii kiinnittämään meidän huomiomme synnin kautta. Synnin kautta se pyrkii viemään. Ja jos me koko sydämisesti pyrimme katsomaan Kristukseen, niin me voidaan kyllä kompuroida uskon elämän alussa. Mutta Jumala vähentää meidän kompurointiamme pikkuhiljaa, kun me vaan seurataan Jeesusta. Kysymys on aika paljon myös siitä, että millaisten ihmisten kanssa me pyörimme, koska seurakin tekee kaltaisekseen. Oletko huomannut? Elämän puun tie on suojattu tie, se vie vapauteen ja tämä miekka, se pyrkii leikkaamaan meistä, sanan miekka pyrkii leikkaamaan pois meistä asioita, jotka taakottaa meitä. Pohdipa nyt tällä hetkellä, mitkä asiat sinua oikeasti taakottaa. Taakottaa sun tunnemaailmaasi, taakottaa sun mieltäsi. Mitä kaikin tavoin liikkuva miekka, tämä välkkyvä, leimuava miekka pyrkii tulemaan koko ajan sun elämääsi, tunkeutumaan lävitse ja näyttämään niitä haavoja, niitä tunnelukkoja, joita meillä on ja leikkaamaan niitä irti meidän elämästä. Niin, että meillä on koko aika helpompi ja helpompi elää ennen muuta itsemme kanssa. Eikö se olisi mahtava asia, kun sä meet hiljentymään Herran eteen, niin ei syytöksiä, ei rauhattomuutta, ei levottomuutta, vaan rauha Jumalan kanssa. Mä vakuutan sulle, että tämmöinen tila on mahdollista saavuttaa. Sä meet hiljaisuuteen, niin sun ei tarvitse paeta yhtään mitään. Sä meet hiljaisuuteen, niin sun on turvallista olla hiljaisuudessa. Tän ajan ihmisille on vaikeaa olla hiljaisuudessa. Tiedättekö miksi? Jos ette tiedä miksi, niin kuunnelkaa hetki. Eli tämä hirveä meteli joka paikassa, ihan joka paikassa. Ihminen pakenee itseänsä ja omia haavojansa ja syntejänsä meteliin, koska sieltä sun ei tarvitse niin paljon pohtia sitä, mitä on kätketty sun omaan sydämeesi. Johannes 14.6 sanoo, Jeesus on tie, totuus ja elämä. Jeesus on tämä elämäntie, Jeesus on tämä miekka, Jeesus pyrkii riisumaan sulta pois niitä kuormia, jotka taakottaa sua. Jeesus pyrkii parantamaan ne haavat sinun sydämessäsi, jotka saa aikaan sen, että sulla on häpeä, sulla on pelkoa, sulla on vihaa, sulla on katkeruutta. Ja tänäänkin hän haluaa paljastaa, jos sinä vaan avaat sydämessä. Kannustan sinua olemaan rehellinen, olemaan rohkea, avaamaan sydämesi. Jumalan voima tulee koskettaa sinua ja vapauttaa sinua aivan varmasti. Tähän väliin sopii huutaa amen. Ja vielä hallelujaakin voi halleluja huutaa. Joo. Sen tähden, no mihin ihminen lähti paratiisista? Ihminen lähti paratiisista kohti meteliä, kohti kaupunkia, kohti epävakaisuutta. Kain, joka tappoi veljensä Aabelin, niin sanoo, kun Herra ilmestyy hänelle. Herra ilmestyi Kainillekin vielä sen tähden, että Kainkin asui siinä maassa, jossa oli Jumalan kasvot, jossa oli Jumalan läsnäolo. Ja nyt Jumala ilmestyy tälle Kainille, joka tappoi veljensä, ja hän sanoo täällä näin, että kuule, veljesi veri huutaa minulle maasta. Nyt olen kirottu ja karkotettu pois tältä vainiolta. Tämä vainio, sana on käännetty englanninkielisessä käännöksessä, siitä maasta, jossa on Jumalan kasvot, joka avasi suunsa ottamaan veljesi veren sinun kädestäsi. Kun maata viljelet, ei se ole enää sinulle satoansa antava. Kulkija ja pakolainen pitää sinun oleman maan päällä. Niin Kain sanoi Herralle, että syyllisyyteni, se voidaan kääntää myöskin rangaistukseni, kierouteni on suurempi kuin että sen kantaa voisin. Katso, sinä karkotat minut nyt pois vainiolta, eli maasta, jossa on Jumalan läsnäolo. Se on erittäin todennäköisesti se sama alue, mikä on missä on nykyinen Israel. Koska se on Israel on maan napa. Se ei ole nyt tällä hetkellä paratiisin
paratiisin muodossa, mutta siellä on paratiisi ollut joskus. Sä karkotat minut nyt pois siitä maasta, jossa on Jumalan läsnäolo, ja minun täytyy lymytä sinun kasvojesi edestä. Ja huomatkaa, mitä Kain sanoo. Minun täytyy olla kulkija. Eli vapista hoiperella olla epävakaa, ja pakolainen olla rauhaton harhailija maan päällä, ja kuka ikinä minut kohtaa, se tappaa minut. Eli Kain, joka tappoi veljensä Aabelin, joutui itse pelkäämään koko aika sitä samaa, mitä hän oli tehnyt. Ja tämä on syy ja seurauksen laki. Eli me joudumme hyvin helposti tässä elämässä niin kuin pakenemaan sitä juuri, mitä me olemme tehneet muille. Sitä me itse paetaan. Ja Jumala haluaa vapauttaa meidät tästä kierteestä. Jeesus sovitti ihmiskunnan ja on luonut sinun uuden sisäisen ihmisen, joka on vapaa tästä kierteestä. Mun mielestä on ihan hieno, mahtava asia. Ja sun ei tarvi olla epävakaa. Epävakaus on osa, se tulee nimenomaan tästä synnistä ja tästä lihallisuudesta. Mutta kun sä alat näkemään, että sinä et ole enää liha, sinä olet henki Kristuksessa. Jeesus sanoi, joka on lihasta syntynyt on liha, mutta joka on hengestä syntynyt on henki. Naapuria sanoi, että sä oot muuten henki. Mutta et aave. Et ole aave, sä oot henki. Joo. Sä oot henki, niin sun ei tarvi olla epävakaa. Henki ei ole epävakaa. Henki ei ole rauhaton, henki ei ole harhailija, henki kulkee elämän tietä. Hengellä on päämäärä ja näky, se on Kristus. Liha on harhailija. Jos me elämme synnissä, niin silloin me ollaan epävakaita. Jos me elämme synnissä, silloin me ollaan rauhattomia harhailijoita. Mutta kun me elämme hengessä, haluamme täyttyä hengellä, kiinnitämme huomiomme Jeesukseen, niin me emme harhaile. Eikö se ole hieno juttu? Sun ei tarvi harhailla, sun ei tarvi olla epävakaa. Ja nyt ilmestyskirjassa Jumala näytti Johannekselle ja siellä ilmestyskirjassa enkelitkin huutaa ja Jumala huutaa. Minä kuulin toisen äänen taivasta sanovan, lähtekää siitä ulos, siis Babylonista, siis maailmasta, metelistä, kaupankäynnin hallinnasta, kaikesta siitä orjuudesta, mikä on tässä maailmassa. Minä uskon, että tämä sanoma on mitä tärkein ja ajankohtaisin tällä hetkellä. Lähtäkää ulos siitä, te minun kansani, ette te tulisi hänen synteinsä osallisiksi ja saisi tekin kärsiä hänen vitsauksistaan. Ilmestyskirja luku 18 kertoo meille, minkälaisia vitsauksia on Babylonissa. Tiedättekö muuten, että Babylon tarkoittaa jumalten porttia. Jumalten porttia, ei meidän Jumalan porttia, vaan tämän maailman jumalten porttia. Babylon. Ja sen takia täällä sanotaan ilmestyskirjan luvussa 18, että kukistunut on suuri Babylon, tullut riivaajien asuinpaikaksi ja kaikkien saastaisten henkien tyyssijaksi ja kaikkien saastaisten ja vihattavien lintujen tyyssijaksi. Tänä päivänä ihmiset eivät enää usko pahoihin henkiin. Ne näkee kyllä elokuvia niistä pahoista hengistä. Te tiedätte. Monenlaisia elokuvia demoneista nähdään, mutta ajatellaan, että tämä on vain keksintöä. Ystävät, demonit on ihan yhtä todellisia kuin Jumalakin. Ne on ihan yhtä todellisia. Ja vihollinen hallitsee, se on tämän maailman ruhtinas. Mä ajattelen, että tänä aikana enemmän kuin mitään muuta tarvittaisiin nyt sitä, ystävät, kun meillä on aika vihamielinen naapurikin tuolla idässä, joka voi tehdä arvaamattomia asioita. Meillä tarvii olla turvapaikka, eikö tarvikin? Turvapaikka. Ja sen takia Jeesus sanoi Luukkaan evankeliumissa 21.36, että meidän tulee, kun me näemme, että tällaiset asiat, lopun ajan asiat alkaa tapahtumaan, niin meidän tulee paeta kaikkea sitä, mikä tuleva on. Hän sanoi täällä näin, valvokaa siis joka aika ja rukoilkaa, että saisitte voimaa paetaksenne tätä kaikkea, mikä tuleva on, ja seisoaksenne ihmisen pojan edessä. Tämä on se, mihin sinut on kutsuttu seisomaan Jeesuksen edessä. Monta kertaa, kun ihminen tunnustaa syntejään,
ja ihmisellä on paljon kuormia sydämessään, niin mä olen sielunhoidollisesti kehottanut häntä ihan, että katso ja näe Jeesus ristillä. Näe hänet ristillä. Ja siirrä ne haavat ja ne tunnelukot ja kaikki ne, mitkä sua painaa, niin siirrä ne oikein uskon kautta, siirrä ne hänen ylleen. Ja ota hänen syyttömyytensä ja hänen armonsa ja hänen puhtautensa itsesi ylle. Tee semmoinen vaihtokauppa. Tämä toimii erittäin hyvin silloin, jos Jumalan henki on siinä läsnä ja antaa siihen voimaa, siihen mielikuvaan. Silloin ihminen oikeasti uskoo, että nyt minä luovun tästä häpeästä. Nyt minä luovun tästä synnistä ja otan Jumalan syyttömyyden itseni päälle. Jeesuksen veri puhdistaa kaikesta. Ajattelepa ihmistä, joka ei tunne Jeesusta. Mihin se menee? Mihin se pakenee näissä tilanteissa, kun on syyllisyyttä, on häpeä? Ei ole pakopaikkaa. Ei mitään muuta kuin petos. Mä uskon, että me eletään aikaa, Matteus 25 tällä hetkellä, ystävät. Sellaista aikaa, jossa yhä sydännä kuuluu huuto. Katso, ylkä tulee, menkää häntä vastaan. Ja viisaat laittaa näinä aikoina nyt, ystävät, lamppunsa kuntoon. Ja Raamattu sanoo psalmista 19, niin kuin tiedät, että Jumalan sana on meidän jalkojemme lamppu. Ja valo meidän tiellämme. On äärettömän tärkeää, että meillä on elävä yhteys pyhään henkeen tällä hetkellä. Ja jos ajattelee, että mä en kuule Jumalan hengen ääntä, niin mä oikein rohkaisen sua ja kehotan sua. Mene hiljaisuuteen, mene yksinäisyyteen. Se voi olla joillekin ihmisille todella niin kuin raskasta ja vaikeaa alussa mennä, koska silloin joutuu kohtaamaan itsensä. Ensin ihminen joutuu kohtaamaan itsensä ja sitten hän löytää Jeesuksen, Jumalan hengen sieltä sen metelin takaa. Jumala mielellään purkaa metelin pois sinun sydämestäsi, jos siellä on liikaa metelin. Jumala purkaa pois syytökset, pelot. Kaiken sen, mikä sua ahdistaa, ja lopulta sä löydät sen hiljaisuuden niin, että kun sä menet hiljaisuuteen, niin sun ei tarvitse pelätä ollenkaan, sä tajuta, että tässä se on se rauha, joka minussa on Jumalan rauha, ja se on todistus siitä, että mä oon käsitellyt kaiken, mitä mun sydämessäni on, ja nyt mä voin mennä levollisesti hänen eteensä ja kuulemaan, mitä hänellä on sanottavaa. Monta kertaa ensin, kun etsitään Jumalaa, niin ihminen joutuu kohtaamaan ne omat kuormansa. Se on mahtava asia käsitellä ne tämän elämän aikana, ettei tarvitse käsitellä niitä sitten myöhemmin siellä. Uskovakin joutuu Kristuksen tuomioistuimen eteen. Joutuu käsittelemään jossain vaiheessa. Ja sitten ajattelepa ihminen, joka kuolee ilman Jeesusta. Hän joutuu menemään viimeiselle tuomiolle sinne ja hän joutuu käsittelemään niitä ikuisuuden, koska niitä ei oteta häneltä pois. Mutta Jeesuksen veri haluaa puhdistaa sinulta nyt jo kaikki pois. Ei ole mitään niin mahtavaa asiaa kuin se, että pääsee kuormistaan eroon jo elämänsä aikana. Jos me tutkisimme itseämme, niin ei meitä tuomittaisi. Mun mielestä se on hieno juttu. Todella, todella hieno juttu. Okei, mennään ensimmäinen suoja, mikä uskova saa oman elämänsä aikana, mitä hän tarvii, on Jeesuksen veren suoja. Onko sulla Jeesuksen veren suoja? Oletko antanut elämäsi Jeesukselle? Te muistatte Israelissa siellä, kun Mooses oli menossa vapauttamaan Israelin kansaa, niin oli pääsiäinen tulossa, tarvittiin suojapaikka. Jumala sanoi, että tuhoja enkelit tulee ja tappaa kaikki esikoiset. Ja Israelin kansalle annettiin mahdollisuus suojautua tuhoajaa vastaan. Tiedättekö, että me olemme siirtymässä pikkuhiljaa aikakauteen, jossa tulee Herran päivä. Ja Herran päivänä näitä tuhoajia tulee paljon tähän maailmaan. Me tarvitaan Jeesuksen veren suoja, eikö vaan? Ja silloin täällä sanotaan näin, että sillä minä kuljen sinä yönä kautta Egyptin maan ja surmaan kaikki esikoiset Egyptin maassa sekä ihmiset ja eläimet ja panen toimeen rangaistustuomion, jonka minä olen langettanut kaikista Egyptin jumalista. Minä olen Herra. Ja veri on oleva merkki teille suojelukseksi taloissa, joissa olette. Kun minä näen veren, niin minä menen teidän ohitsenne, eikä rangaistus ole tuhoava teitä, kun minä rankaisen Egyptin maata. Egypti kuvaa tätä maailmaa. Babylon kuvaa tämän maailman kaupan käyntiä. Mutta tiedätkö, että
ensimmäinen korinttolaiskirje 3.16 sanoo, sinä olet pyhän hengen temppeli. Eli sinä olet talo. Eikö niin? Minä olen talo, sinä olet talo. Ja Jumala etsii, onko veren merkkiä talossa. Onko siellä tämä uhrieläimen merkki, eli Jeesus on meidän uhrimme. Jos me uskomme, Jeesus sovitti meidän syntimme, hänen verensä vuosi meidän tähtemme, niin se veren merkki näkyy meissä. Me turvaamme Jeesuksen vereen. Amen. Sä turvaat Jeesuksen vereen, niin se kuvaa sitä, että sä oot tehnyt veriliiton Jeesuksen kanssa. Sulla on liitto hänen kanssaan. Sulla on myöskin roomalaiskirje 5.1. Rauha Jumalan kanssa. Jeesuksen veri tarjoaa sinulle rauhan perustan. Sä et ole enää, niin kuin Kalle sanoi, vihaisen Jumalan vihan kohde, vaan sinun henkesi on yksinkertaisesti Jumalan armon ja rauhan kohde. Tietäkö, ongelma on se, mä oon pohtinut tätä paljon, nimittäin jos mä mentäis itämaihin sinne, niin siellä on paljon ihmisiä, jotka pohdiskelee ja on, ne on niin kuin henkisiä ihmisiä. Ne kääntyy henkeä kohti. Ongelma on vaan se, että niillä on, ne kääntyy vieraita epäjumalia kohti. Mutta me taas länsimaissa, meidät on opittu katsomaan materiaa, ulkonaisia asioita. Me kiinnitään huomioon kaikkeen ulkonaiseen asiaan. Meidän on niin kuin niin vaikeaa hiljentyä ja kommunikoida pyhängen kanssa, joka asuu meissä. Onko sinulla, oletko löytänyt elämän yhteyden pyhään henkeen, joka asuu sinun sydämessä? Heitän kysymyksiä sen tähden, koska minä koen ja uskon niin, että julistajan tehtävä on saada aikaan se, että ihminen, kuuntelija, alkaa tutkiskelemaan omaa elämäänsä. Koska jos julistus ei saa sitä aikaan, niin ihmiset ei muutu. Ei muutu. Ja se on niin kuin äärettömän tärkeää, että me opimme ja mene ja sulkeudu kammioosi ja rukoile Jumalasi, joka on salassa. Ensisijainen kammio, johon sä voit sulkeutua, on sinun sydämesi temppeli. Sinä olet talo. Sinä olet asunto. Tämä meidän ruumis, tämä meidän keho on temppeli. Tämä on talo. Ja tämä on nyt kutsuttu olemaan, meissä on tämä Jeesuksen veren merkki, niin me olemme pyhän hengen temppeleitä, me olemme Jeesuksen käsivarsi maan päällä. Nosta käsi ja laita se näin. Tämä on Jeesuksen käsi. Tämä on Jeesuksen käsi. Tällä ei hakata ketään, kuulkaa. Ainoa asia, millä tällä hakataan, on mattoja. Aina silloin tällä ja mä en pidä siitä. Voin vakuuttaa teille. Tietenkin mä kokeilin kotona myöskin sitä, että voiko tuollaisella lehtipuhaltimella puhdistaa mattoja. Mä kokeilin lehtipuhaltimella ja ei tullut hyvää jälkeä ja harmitti. Mä ajattelin, että tämä olisi niin hyvä konsti, kun lehtipuhaltimella saa auton kuivattua tosi helposti. Todella helposti. Mä ajattelin, että lähteekö pöly, kun mä lehtipuhaltimella kokeilen mattoja, mutta ei lähtenyt. Otti päähän ja taas joutui harjaamaan. No, mutta se on sivuasia. Tämä käsi nyt paijaa, se silittää, se palvelee, se tekee hyviä asioita, koska se on Jeesuksen käsi. Tärkeä asia. Te siihen aikaan olitte ilman Kristusta, olitte vailla Israelin kansalaisoikeutta ja vieraat lupauksen liitoille. Ilman toivoa ja ilman Jumalaa maailmassa, mutta nyt kun olette Kristuksessa Jeesuksessa, olette te, jotka ennen olitte kaukana, päässeet lähelle Jeesuksen veressä. Meidät on yhdistetty samaan hengelliseen sukuun kuin juutalaiset. Me olemme hengellinen Israel. Me olemme oikeita juutalaisia. Oikeasti meidän sydämemme on ympäri leikattu. Se on erotettu lihasta. Se on nyt henki. Sä olet todellisuudessa hengellinen ihminen. 1 Kor 6:17, joka yhtyy Herraan, on yksi henki hänen kanssaan. Aivan oikein, yksi henki. Me olemme henki, me emme ole enää liha. Me olemme henkiä, jotka asuu kurjassa lihassa. Eikö vaan? Me olemme henkiä, jotka asuu rypistyvässä, kurjistuvassa, vaivasessa, kivuliaassa lihassa. Eikö vaan? Mutta sun täytyy nähdä se, että sinä et ole enää se vanha
se sama ihminen, joka sä olit, kun silloin, sitä ennen kuin sä tulit uskoon. Sä olet nyt henki, sä oot uusi luomus. Ja sulla on Jeesuksen veren suoja. Ja kun tulee vaikeuksia ja vaikeita asioita, ja jos vihollinen hyökkää, jos se ilmestyy, jos se näyttäytyy sulle, sä voit vedota aina Jeesuksen vereen. Amen. Jeesuksen veri on tehnyt mun vapaaksi. Amen. Jeesuksen veri suojelee tätä taloa. Tänne et tule. Eiks vaan? Siinä on mahtava suoja. Mihin jumalattomat ihmiset, jotka ei tunne Jeesusta vetoa? Ei ole mitään, mitä vedota. Ei ole mitään sellaista. Mutta Jeesuksen veri on suojapaikka. Toinen suojapaikka on Jeesuksen nimi. Me käytämme Jeesuksen nimeä. Ei ole pelastusta yhdessäkään toisessa. Sillä ei ole taivaan alla muuta nimeä annettu, jossa meidän pitäisi pelastumaan. Apostolien teet 4.12. Israelin kansa pelastui tuhoajalta, siellä oli verenmerkki. Ja nyt jos vihollinen hyökkää aktiivisesti meidän kimppuun, niin sä voit käyttää Jeesuksen nimeä. Sä voit alkaa julistamaan. Suomalaiset on opetettu, tiedättekö, tämmöiseen hiljaiseen rukoukseen. Ja rukoillaan mielessä, mutta siinä ei ole niin paljon voimaa kuin sanoissa. Kielellä on vallassaan elämä ja kuolema. Kielellä voidaan tehdä tosi paljon pahaa, mutta tosi paljon hyvää myöskin. Kieli on pieni ase, mutta siellä Raamattu sanoo Jaakobin kerran, että katso kuinka suuri tuli, jonka se sytyttää. Pienet sanat, mutta ne voi nopeasti levitä ja vaikuttaa laajalle. Herran nimi on vahva torni. Hurskas juoksee sinne ja saa turvan. Oletko oppinut käyttämään Jeesuksen nimen turvaa silloin, kun tulee ahdistus? Silloin, kun tulee kiusaus? Ajattelen niitä tilanteita, mitä sinulle tulee elämässä ja tulee näitä kiusauksia, niin usein Jumala, minkälainen uskova voittaa näissä tilanteissa? Sellainen uskova, joka pysähtyy hetkeksi edes harkitsemaan. Ei, ja tekemään sen valinnan. Jos ihminen menee ihan tunteiden pohjalta eri tilanteisiin, niin hän ei edes käyttämään Jeesuksen nimeä silloin. Ei edes pohtimaan, ei edes miettimään. Jumala siunaa harkinnan. Jumala siunaa harkinnan aina. Ja sen takia on niin tärkeää oppia käyttämään Jeesuksen nimeä ja jopa julistaa Jeesuksen nimeä. Mä oon ajatellut justiin sitä, että se on niin hieno asia on se, että meillä on tänä päivänä Bluetoothit ja meillä on mikrofonit. Me voidaan tuolla kadullakin puhua kielillä ja kukaan kiinnitä mitään huomiota enää. Ja mä välillä unohdan sen, kun oli joku kerran tuossa City Marketissa ja mä ihmettelin, kun joku äijä oli siinä pakastealtaan luona ja puhui kauheasti koko aika. Mä ajattelin, että onko toi vähän pimahtanut, mutta ei se ollut pimahtanut, se puhui puhelua. Aivan samalla lailla mekin voidaan puhua koko ajan ja puhua kielellä kovaan ääneen siellä, joka paikassa mihin me mennään. Ja sanoa vaan, että ulkomaan puhelu menee ilman. Ei tässä sen kummempaa ole, että tässä puhun ulkomaan. On tärkeä puhelu, täällä häiritte mua nyt. Ja sä voit puhua kielilläkin, niin sanot, joo, tämä menee tosi kaukaiseen maahan. Sä et voi millään ymmärtää näitä sanoja, mitä mä nyt puhun. Ja Sherilinde Karalavasi, ja sä vaan puhut siellä. Ja kukaan ei enää tänä päivänä kiinnitä mitään huomiota suun. Sä voit rukoilla koko ajan. Ja sen takia täällä Markuksen evankeliumissa sanotaan näin, joka uskoo ja kastetaan, se pelastuu, mutta joka ei usko, se tuomitaan kadotukseen. Ja nämä merkit seuraavat niitä, jotka uskovat. Minun nimessäni, sanoi Jeesus, he ajavat ulos riivaajia, puhuvat uusilla kielillä, nostavat käsin käärmeitä, ja jos he juovat jotain kuolettavaa, ei se heitä vahingoita, he panevat kätensä sairaiden päälle, ja ne tulevat terveiksi. Ja tämä tapahtuu Jeesuksen nimessä. Yhä vielä tänä päivänä. Amen. Eli kuinka kasvaa tässä auktoriteetissa? Jotkut voi sanoa, että hei, ei ole toiminut mun kohdallani, en mä nähnyt, että tämä olisi toiminut. Hei, tässä nimessä ja sen käytössä ja auktoriteetissa voi kasvaa. Ja voi kasvaa. Niin, että Kristuksen vaikutus kasvaa minussa ja sinussa. Se tulee sitä kautta, että me luetaan Jumalan sanaa, me sisäistetään Jumalan sanaa, me pohditaan Jumalan sanaa ja me julistetaan Jumalan sanaa. Koska tiedätkö, että Raamattu sanoo näin, että sydämen kyllyydestä suuhuu. Jos meidän sydän on täynnä jotain muuta kuin Jeesusta ja me puhutaan sydämen kyllyydestä jotain muuta kuin Jeesusta ja sitten me käytetään Jeesuksen nimeä jossain tilanteessa, ei se toimi. Meidän huomiomme on jossain muualla kuin Kristuksessa.
Mutta kun me ollaan täynnä Jumalan sanaa, me ollaan opittu sisäistämään ja puhumaan ja miettimään sitä ja julistamaan sitä, niin silloin se toimii, koska henki siunaa se. Henki ja voima laskeutuu aina sanan päälle. Henki liikkuu vetten päällä. Ja jos me ollaan täynnä Jumalan sanan vettä, niin henki liikkuu myöskin sinun vettäsi päällä. Saat sitä paitsi 80% vettä. Tiedätkö sitä? No, menköön tällä kertaa. Ja sen takia on niin tärkeää se, että mitä vettä me ollaan täynnä. Että ollaanko me täynnä sanan vettä vai likavettä? Voidaan me olla likavettäkin täynnä. 73%, niin kuin veli juuri sanoi ja tarkensi. Se on hyvä. Eli Jeesuksen nimen suoja on tosi tärkeää, mutta se on aktiivinen suoja. Sitä pitää käyttää ja todella se pitää elää meidän valinnoissamme ja meidän käytöksessämme, niin silloin siinä on voimaa. Se on hieno juttu. Sitten on myöskin Jumalan hengen suoja. Puolustaja pyhä henki, jonka isä on lähettävä minun nimessäni, hän opettaa teille kaikkia, muistuttaa teitä kaikesta, minkä minä olen teille sanonut. Puolustaja. Ajattele, uskotko sinä, että pyhä henki on persoona, joka asuu sinussa? Tiedättekö, kaikki saarnaajat ei usko tätä. Ja monesti se tulee juutalaisuudesta, se tulee juutalaista opista, koska juutalaiset ajattelee sillä tavalla, että pyhä henki on voimavirta tai se on viisaus, se on äly, joka kulkee virtana, joka virtailee ihmisen lävitse. Tämän tähden juutalaiset ei usko edes uudesti syntymiseen. He ajattelee vaan, että kun mä tunnen kirjoitukset ja pyrin elämään niiden mukaan, niin Jumalan henki virtailee minun lävitseni ja lepää minun päälläni, niin kuin Simpsonin päällä ja Daavidin päällä. Mutta ystävät, jo vanhan liiton aikana esimerkiksi Daavid ymmärsi, että kyllä ihmisen täytyy saada uusi puhdas sydän. Pyhänkin on puolustaja, parakleettos, tarkoittaa rinnalle kutsuttu, vierelle kutsuttu. Pyhä henki haluaa siis elää sinussa, mutta myöskin tulla sinusta esiin. Niin, että Kristus sinussa, kirkkauden toivo, tulee myöskin sinun vierellesi kulkemaan, puolustamaan, opettamaan. Hän opettaa teille kaikki, muistuttaa tätä kaikesta, minkä minä olen teille sanonut. Eikö hieno asia? Efesolaiskirje 6, jakeet 10 ja 11 sanoo tällä tavalla näin, että vahvistukaa Herrassa ja hänen väkevyytensä voimassa. Pukekaa yllänne Jumalan koko sota-asu, voidaksenne kestää perkeleen kavalat juonet. Eli meidän tulisi antaa täyttää itsemme pyhällä hengellä päivittäin, jotta tämä sota-asu olisi meidän yllämme. Ystävät, sillä hetkellä, kun sä tulit uskoon, niin tämä sota-asu tuli sun henkeesi. Se on siellä. Sun henkesi on suojattu koko ajan. Vihollisella on mitään pääsyä sun henkeesi. Mutta vihollinen voi ottaa meidän lihasta kiinni, jos me taas sitten käännämme huomiomme syntiä kohtaan. Ja tämän takia on niin tärkeää antaa täyttää itsemme pyhällä hengellä, että pyhä henki ympäröi meidät, valtaa meidän ajatuksemme ja meidän tunteemme, niin että me voidaan, niin kuin Galatalaiskirje 5.16 sanoo, vaeltaa hengessä. Eihän uskova voi vaeltaa hengessä, ellei hän ensin täyty hengellä. Ja sitten täytyy täyttyä hengellä, että voi vaeltaa hengessä. Tästä mä puhun seuraavassa puheessa nimenomaan siitä, että kuinka me voidaan uppoutua tänne Jumalan läsnäoloon, uppoutua ja elää hengessä. Sanalaskut 28.1 sanoo näin, että vanhurskaat ovat jumalaton pakenee, vaikka ei kukaan aja takaa. Mutta vanhurskaat ovat rohkeita kuin nuori leijona. Ajattele, kun sä elät hengessä, niin Raamatun mukaan sä olet rohkea kuin nuori leijona. Kuka haluaa olla rohkea kuin nuori leijona? Kuka ei halua olla? Eli tämä on just se, että meille on annettu aivan valtava suoja, Jumalan hengen suoja. Ja hän voi tehdä sinusta oikeasti rohkean. Hän voi vaikuttaa sinusta rohkeaan. Ajattele nuori poika Daavid, joka voideltiin pyhällä voiteluöljyllä ja hän puolusti lampaita. Hän oli lammaspaimen, tuli leijona paikalle, niin Daavid ei juossut karkuun, vaan kävi leijonan kimppuun ja tappoi sen valjain käsi Jumalan voimalla. Nämä on semmoisia kertomuksia, että joku ajattelee, että joo, satua,
satua, koska nykyajan ihmiset ei ole välttämättä nähnyt mitään tämmöistä. Tiedättekö, mä kerron teille yhden tapauksen, tämä on niinku vihollisen puolelta, mutta kuitenkin. Mä juttelin tänään yhden poliisin kanssa, ja hän sanoi tällä tavalla näin, että he oli menossa pidättämään erästä henkilöä, joka käytti huumeita. Ja nyt tämä henkilö, sinne tuli kaksi partioa paikalle, se tarkoittaa ehkä käytännössä 4 poliisia. Niin he sanoivat, että tämä nuori tyttö juoksi seiniä pitkin siinä huoneessa. Nämä jumalattomat poliisit joutuivat näkemään, että tämä tyttö juoksi seiniä pitkin ja ikkunatakin pitkin siinä huonetta ympäri. Se demoni kannatti häntä, hän juoksi seiniä pitkin. Te ymmärrätte, ei meillä sanonut millään saada häntä asettumaan aloilleen. Kyllä, yliluonnollisia asioita tapahtuu. Ja jumalattomatkin joutuu ihmettelemään, että mitä ihmettä täällä tapahtuu. Mä väitän, että tämmöisiä asioita tulee tapahtumaan enemmän ja enemmän. Meidän pitää löytää suoja Kristuksessa. Meidän pitää nähdä, että tämä uskon elämä ei ole mitään leikkimistä. Meillä on voimakas vastustaja, joka pyrkii tuhoamaan meidät koko aika. Se pyrkii masentamaan, painamaan meidät maahan. Niistä poliisista, jotka oli siellä paikalla, ei ollut, mutta olivat kertoneet tälle mun tuttavalleni, kyllä. Joo. Ihan aiheellinen kysymys. Joo. Eli tämä on ihan siis sitä kautta varmaa tietoa, että ei ole mitään kuvittelua. Kyllä. Eli me tarvitaan Jumalan koko sota-asu, koska meillä ei ole taistelu lihaa ja verta vastaan. Ei ystävät edes omaa lihaa ja vertamme vastaan. Koska vihollinen pyrkii koko aika saada meidät sellaiseen asemaan, että meillä on jatkuvasti mielen alueella sisäinen ristiriita ja sota käynnissä. Onnellinen on se uskova, jolla on mielessä, mielen alueella lepo ja rauha ja tasapaino. Ja jos sä pukeudut Jumalan koko sota-asua, että Jumalan voima lepää sun ylläsi, niin hän tuo myöskin rauhan, koska Jumala on olemukseltaan rauha. Näinhän Gideon sanoi aikoinaan, hän rakensi alttarinkin ja laittoi sille nimeksi, Jumala on rauha. Hän haluaa antaa sulle rauhan, Jumalan rauhan, joka on kaikkea ymmärrystä ylempi. Tänä päivänä me tarvitaan myöskin suoja, mihin me voidaan juosta, on totuus. Koska tämä ajakausi on täynnä valhetta, te tiedätte kuinka paljon on erilaisia salaliittoteorioita. Mua on moni yrittänyt saada vakuuttuneeksi siitä, että maapallo on litteä. Ihan totta. On tullut yhteydenottoja, että sun täytyy uskoa siihen. Ja yksikin tuli Virossa jopa nuhtelemaan mua ja sanoi, että et saa julistaa sitä vastaan, koska maapallo on litteä ja siinä on 4 kulmaa. Mä ajattelin, että okei, mä lähden väittelemään sua vastaan tässä asiassa ollenkaan, mutta kyllä maapallo on ihan pyöreä. Tämä on ihan pyöreä. Eli ystävät, meidän ei pitäisi uskovina harhautua kehällisiin asioihin ollenkaan. Meidän ei pitäisi ruveta taistelemaan jostakin tällaisista asioista, kuten esimerkiksi jotkut rokotteet tai vastaavat. Meidän pitäisi olla kristuskeskeisiä ihan oikeasti. Kristus on totuus. Ja nyt meillä on hyvin paljon asioita, todella paljon erilaisia informaation lähteitä tänä päivänä. Ja ihmiset voi sanoa, että mistä voi tietää, mikä on totta? Mistä voi tietää, onko toi tai toi totta siitä, että tämä Jumalan sana on totuus? Tämä on valituinta hopeaa, 7-kertaisesti puhdistettua, sanoo itse Jumala. Ja sen tähden minä ainakin olen niin kuin pyrkinyt keskittymään Jumalan sanaan ja uskomaan siihen, mitä Jumalan henki puhuu. Nimittäin Raamattu sanoo myöskin sen, että kun voitelu opettaa teitä, se on myös totta eikä ole valhetta. Eli Jumalan henki, kun opettaa uskovaa, jolla on puhdas sydän, et eksy tältä tieltä, et siltä ei eksy hullutkaan. Jeesus sanoi niille juutalaisille, jotka uskovat häneen, jos te pysytte minun sanassani, niin te totisesti olette minun opetuslapsiani, ja te tulette tuntemaan totuuden, ja totuus on tekevä teidät vapaiksi. Eli totuus vapauttaa sut peloista. Totuus vapauttaa. Totuus on suojapaikka. Se on turva, mihin me voidaan juosta. Se on turva, mihin me voidaan luottaa. Jeesus sanoi, minä olen tie, totuus ja elämä. Tiedätkö, ilmestysmaja, jonka Mooses rakennutti erämaahan, se oli 3 osana. Siinä oli esipiha, pyhä ja kaikkein pyhin. Ja
Juutalaiset myös tiesi ja antoi niille nimen. Esipiha on tie, pyhä on totuus, siellä oli näkyleivät ja kaikkein pyhin on elämä. Siellä oli isän läsnäolo. Mekin voidaan päästä isän läsnäoloon. Kohta kun me rukoillaan. Siihen me pyritäänkin. Tie, totuus ja elämä. Jeesus on tie, mutta hän on myöskin totuus. Ja totuuden kautta me löydämme jälleen paratiisin ja isän läsnäolon. Ja tähän Jumala haluaa meitä viedä. Sananlaskut 23 ja 23 sanoo näin. Osta totuutta, älä myy. Osta viisautta, kuria ja ymmärrystä. Eli tämä on se, mihin Raamattu käskee meidän panostaa. Mutta te tiedätte, mitä kaikkea ihmiset tänä päivänä ostaa. Maailma käyttää rahaa. Me emme voi käyttää rahaa, kun me ostamme totuutta. Se hinta, minkä me maksamme totuudesta, on monta kertaa se, että me erotamme aikaa Jumalalle. Me vietämme aikaa Jumala edessä. Me valitsemme Jeesuksen silloin, kun meillä olisi mahdollisuus valita joku muukin tapa viettää aikaa. Mutta sä valitsetkin Jeesuksen. Sä haluatkin viettää aikaa hänen kanssaan. Siinä tulee se hinnan maksu monta kertaa. Joskus se voi tulla erilaisten vaikeuksien, kärsimyksien, särkyjen, kipujen kautta, mutta ei niitäkään tarvitse koko elämää kestää. Jumala voi sallia meille vaikeuksia, mutta hän lyö murskaksi, mutta hänen kätensä myöskin parantavat. Mutta vihollinen, Johannes 8:44, siellä on vihollinen valheen isä, hän on valehtelija ja valheen isä. Ja pyrkii kaiken keinoin viemään meidät kohti valhetta, jolloin me olemme turvattomia jälleen. Kun Adam ja Eeva asuivat paratiisissa, he olivat täysin turvassa. Eden tarkoittaa mielihyvää. Paratiisi tarkoittaa suojattua, suojeltua aluetta. Nyt paratiisi on sen tähden sinun sydämessäsi, että Jeesus asuu siellä. Eli sinä olet siis suojattu. Jeesus on sinut suojannut, hän suojaa sinut ja hän haluaa täyttää sinua totuudella omasta sanastaan ja se tuo turvapaikan sulle. Ajatelkaa kuinka paljon tänä aikana on ihmisiä, niillä on niin monta eri totuutta. Joku tulee sanomaan sulle, että no idän uskonnot, sieltä hän on löytänyt totuuden elämänsä. Joku voi sanoa, että okei, totuus on siinä, että me ollaan evoluution tuotos, me ollaan apinoiden jälkeläisiä, ja yksikin sanoi ruotsalainen tutkija, ja sai Nobel-palkinnon siitä, että löysi uuden ihmisrodun oikein, oli löytänyt jonkun sormen pään. Ja niillä alueilla on tehty hirveästi petosta aikoinaan, rakennettu erilaisia ihmisrotuja jostakin, ja lopulta se on paljastunut, että se on ollut kuin sian hammasta, joku vastaava. Että siellä on niin sellaista asiaa. Ihmiset ei halua ottaa totuutta vastaan. Ihmiset valitsee sen asian totuudeksi, mihin he haluavat uskoa. Ihminen vaan tekee valinnan, minä päätän uskoa. Tuohon se on mun totuuteni. Niin, mutta miehen mielestä on oikea monikin tie, joka on lopulta kadotuksen tie. Sen takia, ystävät, on niin äärettömän tärkeää myöskin, että me löydämme totuuden. Nyt on aika laittaa lamput kuntoon. Nyt on aika viettää aikaa hiljaisuudessa, kuunnella Pyhän Hengen ääntä, antaa sen lampun palaa ja sen liekin voimistua niin, että sinä näet, mikä on totta ja mikä on valhetta. Sitten on tärkeä pointti vielä. Seurakunnan suoja. Juokse seurakunnan suojaa. Monet on jäänyt seurakunnan ulkopuolelle. Seurakunta on turvapaikka uskoville. Uskovien yhteys. Sillä niin kuin oli Noan päivinä, niin oleva ihmisen pojan tulevus. Sillä niin kuin ihmiset olivat niinä päivinä ennen veden paisumusta, söivät ja joivat, naivat ja naittivat. Aina siihen päivään asti, jona Noa meni arkkiin, eivätkä tienneet ennen kuin veden paisumus tuli ja vei heidät kaikki, niin on myös ihmisen pojan tulemus oleva. Ystävät, me olemme ajakaudessa, jossa ihmisen poika on tulossa. Me ollaan aivan samanlaisessa ajakaudessa. Millainen oli Noan päivät? Ihmisten ajatukset ja asenteet ja arvot olivat kaiken kaikkiaan ainoastaan pahat. Ihmiset rakasti väkivaltaa.
Ihmissuku oli pilattu geneettisesti, siellä oli Jumalan pojat yhtynyt maan tyttäriin ja ne oli synnyttänyt jättiläisiä ja sitä kautta geneettinen informaatio oli mennyt pilalle. Jumala pelasti Noan suvun, joka oli puhdas geneettisesti ja myöskin uudesti syntynyt suku, vanhurskas suku. Noa oli ainoa hurskas mies maan päällä ja Noan kautta ja Noan tähden pelastui hänen sukunsa. Ajattele, jos sinä oot ainoa, joka on hurskas sun suvussasi. Silloin sinun hurskautesi kautta voi pelastua myöskin sun lähiomaa. Etenkin tätä viimeinen herätys, kun se alkaa, uskotko viimeiseen herätykseen? Mä uskon vakaasti viimeiseen herätykseen. Viimeiseen herätykseen se on pian tulossa. Ja Noa oli yksi herättäjä. Noa oli yksi sellainen, joka julisti niin kauan kuin hän arkkia rakensi, niin kauan arkki julisti. Se oli valtava monumentti, valtava merkki ihmiskunnalle. Muutos on tulossa. Aivan samalla lailla Jumala haluaa, että meistä näkyy se, että muutos on tulossa tähän maailmaan. Ja miten se voi meistä näkyä? Siten, että me emme elä samalla lailla kuin kaikki muut ihmiset elää. Meillä on erilaiset mielipiteet, niin kuin Päivi Räsäsellä on selkeästi erilaiset mielipiteet ollut. Esimerkiksi aborteista hän on tuonut sen selkeästi julki ja saanut rapaa niskaansa, mutta hän on ollut todella voimakas julistaja ja juuri tällaisia tarvitaan juuri nyt. Ja sen takia, kun katsotaan alkuseurakuntaa, kun he menivät yhteen, että välillä vangittiin ja ruoskittiin ja hakattiin, niin he rukoili yhdessä ja sanoi näin, ojenna kätesi niin, että sairaat parantuvat ja tunnustekoja ihmeitä tapahtuu sinun pyhän poikasi Jeesuksen nimen kautta. Ja kun he olivat rukoilleet, vapisi se paikka, jossa olivat koolla, ja he tulivat kaikki pyhällä hengellä täytetyiksi ja puhuivat Jumalan sanaa rohkeasti. Sinussa on elämän lähde, sä tiedät tämän. Ja jos tämä lähde on auki, ja kun se on auki, kun me tulemme yhteen, niin Jumalan voiman vaikutus haluaa laskeutua tämän puhtaan lähteen päälle. Edenissä oli kanssa elämän lähde, joka pulppusi koko aika, sieltä lähti 4 virtaa. Aivan samalla lailla sinussa on elämän lähde, ja kun sä pidät sen lähteen auki, niin Jumalan käsi, Jumalan voima voi laskeutua sun päällesi. Ja silloin alkaa armolajat toimia, hengenlajat toimii, seurakunnassa profetianlajat, ilmestyslajat ja voimavaikutus. Sairaat paranevat silloin. Tämä on erittäin, erittäin tärkeä asia. Vanaliiton aikana oli tappajan turvakaupunkeja. 4. Mooses 35 kertoo siitä, jos joku vahingossa tappoi jonkun. Vielä tänäkin päivänä voi joku vahingossa tappaa jonkun. Olette kaikki kuulleet näitä tragedioita, kun joku peruutti autolla ja lapsi jäi alle ja näin poispäin. Vanhan liiton aikana oli niin kuumakalleja nämä tyypit, että ne heti oli valmiina tappamaan se, joka tappoi. Niin Jumala järjesti, että on turvakaupunki, on turvapaikka, mihin voi juosta. Jeesuksen veri ja seurakunta on nyt turvakaupunki ja turvapaikka, mihin me voidaan juosta. Ja monet on, vihollinen on saanut hajotettua lammaslaumoja, monet on hajaantunut ja on irrallisia. Ne on siellä, se on vaarallista olla siellä seurakunnan ulkopuolella tänä aikana. Vielä viimeinen turvapaikka on ahkeruuden suoja. Ahkeruuden suoja. Minä kulin laiskurin pellon ohitse, mielettömän miehen viinitarhan vieritse ja katso. Se kasvoi yltässä polttiaisia, sen pinta oli nokkosten peitossa ja sen kiviaita luhistunut. Nämä polttiaiset ja nokkoset on vertauskuva, metafora demonivoimista. Minä katselin ja painoin mieleeni, havaitsin ja otin opikseni, nuku vielä vähän, torku vähän, makaa vähän ristissä käsin, niin köyhyys käy päällesi niin kuin rosvo ja puute niin kuin aseistettu mies. Puhutaan demonivoimista. Jos me emme etsi Jumalaa, etsikää ensin Jumalaa ja hänen vanhurskauttaan, niin kaikki muu annetaan teille. Jumala oikeasti haluaa kutsua meitä lähemmäksi ja ystävät, meidän elämämme on annettu meille vain sitä varten tämä elämä, että me löytäisimme Jeesuksen, hänen rakkautensa ja välittäisimme sitä muille. Se on ainoa syy, miksi me elämme täällä. Meitä ei ole muuta varten lähetetty tänne. Ei meitä ole lähetetty tänne olemaan maailman rikkaimpia miehiä. Ei meitä ole lähetetty tänne olemaan maailman parhaita tennispelaajia tai jotain muuta pelaajaa.
Meidät on lähetetty tänne yksinkertaisesti ottamaan vastaan rakkautta ja välittämästä eteenpäin. Se on meidän tehtävämme. Anokaa, niin teille annetaan, etsikää, niin te löydätte, kolkuttakaa, niin teille avataan. Ja nämä kaikki verbit tässä on preses-muodossa tarkoittaa anokaa koko ajan, etsikää koko ajan, kolkuttakaa koko ajan. Meidät on todella kutsuttu tähän näin, ja ystävät, noustaan ylös tässä ennen kuin tulee pieni tauko, ja rukoillaan lyhyesti. Tuliko jollekin mieleen puheen aikana, että tässä täytyy pientä parannusta ruveta tekemään omassa elämässä? Joo, kiitos Herra Jeesus siitä, että sinä tulet kohtaamaan jokaisen täällä olevaa. Jokainen täällä oleva on sinulle rakas, äärimmäisen rakas. Sä oot maksanut täyden hinnan jokaisen täällä olevan puolesta. Ja isä, mä pyydän Jeesuksen nimessä, annat jokaisen kokea täällä sinun voimavaikutustasi tänään. Anna Herra Jeesus veresi puhdistaa meitä. Auta meitä, Herra, tunnistamaan laiminlyöntimme. Auta meitä tunnistamaan elämässämme ne heikot ja myöskin ne sokeat pisteet. Kiitos, Herra Jeesus, siitä, että autat meitä vapautumaan tämän päivän aikana. Anna meille vapauttavaa voimaasi. Kiitos, Jeesus, vapauttavasta voimastasi. Kiitos, Herra, siitä, että tänä päivänä vapautat hengenlahjojen toiminnan täällä. Ja auta, Herra, että me todella saamme uppoutua siihen virtaan, mistä mä puhun seuraavassa puheessa. Auta meitä oikein kaikkia täällä olevia uppoutumaan uimavesiin, pääsemään uimavesiin saakka Jeesuksen nimessä. Kiitos Jeesus, halleluja. Kiitos Jeesus. Täällä on joku, sulla on vatsan alueella aika paljon vaivaa ja mä näen, että se on vihollinen, joka on sun vatsaskimpussa. Mulle näytetään tämmöinen kuva. Jeesuksen nimessä oikein julista Jeesuksen veren vapauttavaa voimaa sulle juuri nyt. Niin, että nämä vatsavaivat, jotka sulla on, vatsa- ja suolistovaivat, väistyy Jeesuksen nimessä. Väistyy Jeesuksen nimessä. Mä julistan Jeesuksen veren vapauttavaa voimaa sulle. Ja tulkoon terveys sun elämässä Jeesuksen nimessä, halleluja. Kiitos Jeesus. Täällä on joku, jolla on myöskin, tulee myös tiedon sanat, sulla on suun alueella, hampaiden alueella, ikenien alueella suurta vaivaa. Jeesuksen nimessä, tulkoon terveys sulle nyt. Tulkoon terveys Jeesuksen nimessä. Herra, kiitos siitä, että sinun nimessäsi on terveys, sinun nimessäsi on vapaus. Kiitos Jeesus, että annat voimasi laskeutua kansasi ylle, kansasi, joka haluaa elää sinun veresi puhdistuksessa koko ajan. Auta meitä olemaan avoimia astioita, verellä puhdistettuja astioita, ja voimme täyttyä sinun hengelläsi, halleluja. Ja täällä on henkilö, vielä tulee yhdet tiedon sanat. Sä katsot taaksesi, mä näen, että sä näet siellä jotakin sellaisia niin kuin kuolleita luita. On jotakin sellaista, mitä sinä et ole käsitellyt menneisyydessäsi, ja se menneisyys vainoaa sinua aivan selvästi. Ja se saa aikaan sen, että sinun huomiosi on kääntynyt menneisyyttä kohti koko ajan. Herra Jeesus sanoo, että minä haluan tuoda tämän menneen kätketyn tiedon sinun tietoisuutesi tämän päivän aikana. Älä torju sitä, mikä pyrkii nousemaan esiin. Älä torju niitä tunteita, älä torju niitä ajatuksia, mitkä pyrkii nousemaan esiin. Uskalla ottaa vastaan, uskalla kohdata ne minun kanssani, sanoo Jeesus, ja minä katkon nämä siteet, ja minä saan sinun katsesi kääntymään pois eilisestä kohti nykyisyyttä ja totuutta. Halleluja. Halleluja. Aamen. Pohditaan vähän tätä Jumalan virtaa, mistä me laudettiin äsken, Jumalan virrasta ja Jumalan seitsemästä hengestä. Että Jumalan seitsemän henkeä on sellainen käsite, mennään vähän katsomaan syvemmälle, mitä täällä puhutaan siitä. Johannes viedään hengessä kolmanteen taivaaseen, Jumalan valtaistuimen eteen, kun hän oli vankina Patmoksen saarella. Ja hän näkee tämä, että valtaistuimesta lähti salamoita ja ääniä ja ukkosen jylinää, ja valtaistuimen edessä paloi seitsemän tulisoihtua, jotka ovat ne seitsemän Jumalan henkeä. Tämä on todella mielenkiintoinen asia, kun sä katsot, että ensinnäkin valtaistuimesta, missä isä istuu, sieltä lähtee salamoita.
Se kertoo, jotkut on sanonut, että ei Jumalan henki ole sähkövirtaa. Ai ei vai. Menepä istuu, katsoo, kun salama iskee. Jos salama iskee, kun se on välillä iskenyt johonkin ihmiseen, se on sähkövirtaa. Ja se on ylivirtaa ja ihmiset saattaa sitten sisälmyskalujakin palaa siinä. Se on sähkövirtaa. Valtaistumasta lähti ääniä. Raamattu kertoo psalmien kirjassa Jumalan 7 äänestä. Että Jumalan henki liikkuu ikään kuin ääniaalloissa myös. Tämä on hyvä pitää mielessä. Valtaistumasta lähti ääniä. Sieltä lähti ukkosen jylinää. Se kertoo siitä, kuinka valtava voima on siellä Jumalan läsnäolossa, Isän Jumalan läsnäolossa. Hän on koko maailman kaikkeuden keskus. Hän on se, joka pitää kaikkea yllä, pitää kaikkea voimassa, pitää jokaista ihmistäkin elossa. Ja Jobin kirja sanotaan, että hän säätää jopa jokaisen ihmisen sydämen lyönninkin. Kaikkien pahimmat ateistitkin, jotka vihaa Jumalaa ja ei usko, että Jumala on. Jumalan henki pitää heidän sydäntäkin yllä ja pumppaamassa koko aika. Ja mielenkiintoista tämä 7 tuli soihtumaan. Mennään kohta niin vähän tarkemmin, että mitä kaikkia Jumalan henki vaikuttaa meissä. Ja mä haluan nyt tässä alusta asti jakaa elämän henki ja Jumalan henki. Ne on vähän eri asioita. Elämän henki pitää kaikkia ihmisiä ja eläimiä elossa koko ajan. Mutta Jumalan henki on persoona, joka asuu meissä, mutta hän on myöskin viisaus ja voima, joka virtailee meidän lävitsemme. Ja me voimme ottaa sitä vastaan, kun Jumalan persoona asuu sinussa. Vanhan liiton aikana kaikki ei ollut uskossa, ja te muistatte, että vanhan liiton aikana Jumalan henki saattoi laskeutua jonkun ylle ja toimia jonkun ihmisen kautta, vaikkei hän ollut edes uskossakaan, jos hän pyhittäytyi. Mutta Jumala on aina halunnut ensisijaisesti päästä ihmisen sydämeen asumaan. Silloin Jumala uudesti synnyttää ihmisen sydämeen sellaisen vanhurskaan sisäisen ihmisen, joka kelpaa hänelle ja joka elää nyt jo ikuista elämää. Eikö se ole hieno tietää, että elää nyt jo ikuista elämää? Elää nyt jo. Jos mä kuolisin mun sieluni, ja jokaisen ihmisen sielu elää ikuisesti, mutta meillä on uusi, puhdas, vanhurskas sielu, joka kelpaa Jumalalle. Uusi, puhdas henki. Ilmestyskirja 5 ja 6 sanoo näin, puhuu näistä 7 hengestä, jotka on lähetetty kaikkeen maailmaan. Minä näin, että valtaistumen idea olen 4 olennon ja vanhinta keskellä seisoi karitsa, ikään kuin teurastettu. Sillä oli 7 sarvia ja 7 silmää, jotka ovat ne 7 Jumalan henkeä lähetetyt kaikkeen maailmaan. 7 Jumalan henkeä kaikkialla koko aika. Jobin kirjassa, täällä katsotaan vielä, Jobin kirjassa puhutaan luvussa 33. Täällä sanotaan näin, jae 4. Täällä nuori mies nimeltä Elihu, ajatelkaa, Jobin kirja on ehkä Raamatun vanhin kirja, ja täälläkin he tunsivat pyhän hengen. Jumalan henki oli puhunut heille, ei ollut kirjoituksia ollenkaan. Jumalan henki oli ilmestynyt heille ja puhunut heille, ja Elihu puhuu täällä. Jumalan henki on minut luonut. Ja kaikki valtiaan henkäys elävöittää minut. Käytetään 2 eri sanaa, ruah, Jumalan henki, ja sitten nesama. Nesama on elämän henki. Se on se henki, minkä Jumala, sama henki, jonka Jumala puolsi Aadamiin, kun Aadam luotiin, nesama. Eli Aadam sai silloin hengen, elämän, ja Aadam alkoi hengittää, mutta Jumala ei luonut Aadamia siten, että Aadam olisi uudesti syntynyt, vaan se oli elämän henki. Nyt meissä asuu Jumalan henki, persoona, jos me olemme antaneet elämämme Jeesukselle. Täällä vielä Jobin kirjassa 34 sanotaan näin, jakeessa 13. Kuka on pannut hänet vallitsemaan maata ja kuka on perustanut koko maanpiirin? Jos hän ajattelisi vain itseään ja palauttaisi luokseen henkensä, ja henkäyksensä, taas jälleen ruoh ja nesama, niin kaikki liha yhdessä menehtyisi ja ihminen tulisi tomuksi jälleen. Eli Jumala pitää meitä koossa, hän pitää meitä ihan atomitasolla koossa koko aika. Sehän sanotaan kolossalaiskirjassa, että Kristuksessa kaikki pysyy koossa. Eli jos Jumala ei pitäisi meitä koossa, me hajottaisiin atomeiksi saman tien.
Ja sen takia tämä on niin, kuin niin mahtava ajatella, että me voimme olla tällaisen Jumalan ystäviä, että me voidaan olla kommunikoida tällaisen Jumalan kanssa. Todella hienoa. Mennään tänne Hesekielin kirjaan ja uppoudutaan virtaan. Ja niin kuin mä sanoin äsken, niin muistakaa tämä, että nyt tämän opetuksen jälkeen me pyritään myöskin käytännössä uppoutumaan virtaan. Onko joku teistä kiinnostunut? Hyvä. Uppoudutaan virtaan. Ja täällä sanotaan näin, että profeetta Hesekiel kertoo, että enkeli vei hänet takaisin temppelin ovelle. Katso, vettä kumpusi temppelin kynnyksen alta itään päin, sillä temppelin etusivu oli itää kohti, ja vesi juoksi alas temppelin oikeanpuolisen sivuseinämän alitse alttarin eteläpuolitse. Huomatkaa, tämä virta lähtee temppelin kynnyksen alta. Ja nyt mä tahdon, että jokainen teistä muistaa, että Raamattu sanoo, sinä olet pyhähengen temppeli. Sinun temppelisi kynnyksen alta lähtee tämä virta. Eli mihin tämä kynnys siis viittaa? Kynnys viittaa Raamatussa johonkin sellaiseen uskon askeleen ottamiseen, että meidän elämässämme saattaa olla joitakin asioita, pelkoja, ahdistuksia, epäuskoa, jotka nousee kysymykseksi. Että me ei uskalleta ylittää. Juuri niin kuin äsken tässä tämä veli toikin, että Jumala voi puhua meille jonkun profetaalisen sanoman, että me ei uskalleta toteuttaa sitä, mitä Jumala sanoo meille. Eli siitä on tullut kynnyskysymys. Eli vesi lähtee virtaamaan kynnyksen alta. Eli ensin on astuttava kynnyksen yli, ja sen jälkeen sä päädät siihen henkeen. Amen. Monta kertaa juuri näin. Ja tämä on se ongelma, me ajatellaan, että Jumala, mä heti kun sä täytät mut henkellä, niin heti mä astun kynnyksen yli. Heti multa lähtee pelko pois ja mä uskon, ei kun Jumala astu kynnyksen yli ja sitten tulee voima. Amen. Tarvitaan se uskon askel siihen. Ja sen takia vesi virtasi temppelin kynnyksen alta. Ja huomatkaa, tämä virta virtaa itää kohti. Sinne mihin Kain lähti, joka tappoi veljensä Aabelin. Eli virta aina pyrkii siihen suuntaan, missä on kadotettu ihmiskunta. Kun Jumala täyttää sua hengellä, niin hän aina pyrkii tekemään susta palvelijaa. Hän haluaa tehdä susta silloin voittajan, hän haluaa, että sä autat muita ihmisiä. Siksi virta, joka sinusta lähtee, virtaa itää kohti. Auringon nousua kohti, vesi juoksi alas temppelin oikeanpuolisen sivuseinämän alitse, alttarin eteläpuolitse. Myöskin virta virtaa alttaria kohti, itsensä kuolemista kohti. Jumala vie meitä kuolemaan itsellemme, mutta vapauttaa meidän henkemme elämää. Ja jokainen, joka on saanut kokea sen, että kun Jumalan henki alkaa kuolettamaan lihaa, se tarkoittaa sitä, että hänen tulensa polttaa sinusta pois niitä asioita, jotka haittaa sun elämääsi kaikkein eniten. Juuri niin kuin puhuttiin edellisessä puheessa, kaikki ne haavat, kaikki ne tunnelukot, kaikki ne muistikuvat, jotka taakottaa, kaikki ne pelot ja ahdistukset ja pettymykset, tämä tuli pyrkii polttamaan pois meidän elämästämme. Niin, että me voimme heittäytyä siihen virtaan ja päästä siihen niin kuin Hesekiel vaiheittain, viedään uimavesiin saakka. Ja mä väitän, että uimavesiin päässyt uskovaan kaikkein onnellisin. Hän saa liikkua, niin kuin edellisessä puheessa kerroin, että Jeesus itse sanoi, tuuli puhaltaa, missä tahtoo. Ja sellainen on juuri uskova, joka elää virrassa. Hän elää siinä. Henki ohjaa häntä, johdattaa häntä. Hän on täysin vapaa. Hän on vapaa peloista, hän on vapaa ahdistuksista, hän on vapaa tottelemaan Jumalaa kaikessa, mitä Jumala haluaa antaa hänelle. Ja sellainen ihminen on todella vapaa. Ja sen takia mä uskon, että Jumala etsii tällaisia ja kasvattaa tällaisia ja varustaa tällaisia uskovia tänä aikana juuri viimeistä herätystä varten. Viimeinen herätys tulee olemaan semmoinen, että sitä ei ihmisvoimalla tehdä. Ja se tullaan tekemään Jumalan voimassa. Ne, jotka elää virrassa, jotka on suostunut kuolemaan itselleen ja suostunut uppoutumaan Jumalan virtaan, niin Jumala tulee käyttämään tällaisia uskovia. Sen takia mä haluan niin kuin rohkaista jokaista täällä olevaa, että pyri syvemmälle. Riippumatta siitä, missä olet, niin aina on olemassa enemmän, mitä Jumala sulle haluaa ja voi antaa. Uskotko tämän? Nimittäin me emme ole saaneet vielä kaikkea.
Me emme ole saaneet kaikkea. Me emme ole löytäneet kaikkea. Jumalan lahjojen määrä on, se on ihan valtava, ja sitä Jumalan lähdettä ja sanan lähdettä ei voi ammentaa tyhjiin. Ehtymätön lähde. Ja sen takia mä ajattelin juuri tätä, kun enkeli toi Hesekielin ulos pohjoisportin kautta, kierrätti hänet ulkopuolisen ulkoportille, joka antoi itää kohti, ja katso, vesi virtasi oikeanpuoliselta sivuseinämältä päin. Mennessään itää kohti mies mittanuora kädessään, mittasi 1000 kyynärää ja antoi minun käydä veden poikki, vettä oli nilkkoihin asti. Tämä on se ensimmäinen vaihe, johon Jumala haluaa viedä. On eri asia kotona uppoutua Jumalaan ja sitten vielä enemmän se, että seurakunta tulee yhteen ja me yhdessä uppoudumme Jumalaan. Seurakunta yhdessä pääsee uppoutumaan tähän näin, niin silloin sairaita paranee, siteitä menee poikki, sydämen haavat paranee siinä, Jumala uudistaa ihan erityisellä tavalla. Ja sen takia mä haluan oikein niin kuin rohkaista sua ja ajattele tätä puhetta koko ajan sillä tavalla, että lopussa me pyrimme pääsemään ihan uimavesiin saakka. Ja sen tähden, kun me ajatellaan tätä virtaa vielä, minkä Hesekiel näki, mennään vielä tähän Jesaja 59:19. Tämä on profetaalinen sanoma lopun aikaan. Jesaja profetoi 700 ennen Kristusta sen, mitä Jeesus on tekemässä juuri ihan tulevina päivinä. Mä olen nähnyt tämän virran tulon, mä olen nähnyt sen uninäyssä, valtava virta, joka täytti semmoisen syvän kuilun. Ja mä näin, että se tuli, ja mulle sanottiin siinä uninäyssä nimenomaan, että tämä on Jesaja 59:19, tämä virta on tulossa. Tämä on viimeinen herätys, se on valtava voimakas herätys, joka tulee. Ja ne, jotka Herraa odottavat, saavat uuden voiman. Ne, jotka on valmistautunut, he saavat uuden voiman. Päivän laskun äärillä he pelkäävät Herran nimeä ja päivän koittamilla hänen kunniaansa, sillä se tulee kuin padottu virta, jota Herran henki ajaa eteenpäin. Mutta Sionille se tulee lunastajana niille Jaakobissa, jotka synnistä kääntyvät, sanoo Herra. Eli tästä virrasta mä haluan puhua, ja tämä virta on täällä nyt jo meidän keskellämme, mutta se tulee voimistumaan moninkertaisesti. Se tulee valtavan voimakkaaksi, ja se tulee pyhittämään Jumalan kansan. Se tulee valmistamaan morsiamen ylösottoa varten. Se tulee jakamaan uskoville sirpit käteen. Se tulee näyttämään uskoville oman peltosaran, oman työalueensa, oman vaikutusalansa. Ja siihen voidaan mennä nyt. Toinen korinttilaiskirje 10:13. Tiedätkö jo nyt, mikä on sinun vaikutusalasi? Missä Jumala haluaa sinun tekevän hengellistä työtä? Sillä me emme rohkene lukeutua, emmekä verrata itseämme eräisiin, jotka itsensä suosittelevat, mutta ovat ymmärtämättömiä, kun mittaavat itsensä omalla itsellään ja vertailevat itseään omaan itseensä. Me taas emme rupea kerskaamaan ylimäärän, vaan ainoastaan sen määrätyn vaikutusalan mukaan, minkä Jumala on asettanut meille määräksi ulottuaksemme teihinkin asti. 2. Korinttilaiskirja 10:13. Tämä vaikutusala, tai tämä määrä, tässä sanotaan, me emme rupea kerskaamaan ylimäärän. Se määräsana kreikan kielellä on metron, eli määrä, mitta. Mitta. Me emme kerskaa yli mitan, mikä meille on siis mitattu, vaan sen määrätyn vaikutusalan mukaan, mikä Jumala on asettanut meille määräksi. Vaikutusala on kaanon, eli mittakeppi. Mittakeppi. Eli tässä Hesekielille mitattiin tietty vaikutusala, 1000 kyynärää, 500 metriä. Nyt saat Hesekiel mennä. Siirtyä 500 metriä syvemmälle, siirry kuivalta maalta, siirry virtaan ja vesi ulottuu nilkkoihin saakka. Tämä oli se vaikutusala, mikä Hesekielille mitattiin ensimmäisenä. Ja tämä on hengellisen lapsen vaikutusala. Tämä on lapsen vaikutusala, vettä on nilkkoihin asti, mutta se on jo suuri ero sellaiseen uskovaan verrattuna, joka ei elä virrassa ollenkaan, kuivalla maalla.
Se tarkoittaa, että ihminen on uudesti syntynyt, mutta hän ei elä sitä elämää, mitä Jeesus sanoi, että minä olen tullut antamaan teille elämää yltäkylläisesti. Yltäkylläinen elämä on virrassa, se ei ole hiekalla. Se ei ole hiekalla. Ja sen takia, kun me katsotaan, mikä sana milkka hebrean kielellä tarkoittaa loppua. Eli epävakaa, horjuva vaellus loppuu, kun sinä siirryt virtaan ja pysyt virrassa. Ja virrassa pysyminen tarkoittaa sitä, että sinä täytyt hengellä. Anna täyttää itsesi pyhällä hengellä, niin kuin Efesolaiskirjan 5.18 sanoo. Sitä se kuvaa. Mutta myöskin se kuvaa sitä, että kun seurakunta tulee yhteen, niin tulee voimavaikutus. Sillä on vielä suurempi virta. Ja myöskin herätysten aikoina on suurempi virta ja voimavaikutus. Ja sen takia kannattaa valmistautua, kannattaa olla viisaan neitsyjen kaltainen, joka laittaa lampunsa kuntoon, rakastuu Jumalan sanaa, pohtii Jumalan sanaa, viettiä aikaa hiljaisuudessa ja antaa Jumalan puhua, antaa Jumalan antaa kysymyksiä ja kuuntelee niitä vastauksia, mitä Jumalan henki antaa. Ensimmäinen kuningasten kirja, 18 ja 21 on Elia Karmelin vuorella. Ja täällä oli tilanne, jossa Elia huutaa kansalle ja sanoo tällä tavalla näin, että Elia astui kaiken kansan eteen ja sanoi, kuinka kauan te onnutte molemmille puolelle? Jos Herra on Jumala, seuratkaa häntä, mutta jos Baal on Jumala, seuratkaa häntä, eikä kansa vastannut hänelle mitään. Nuoren uskova, vaikka hän on virrassakin, se vaellus voi olla vielä ontuvaa, mutta se on silti Jumalan ohjaamaa. Silloin, jos on vettä nilkkoihin asti, kun sä kävelet siellä, niin välillä jalka on nostetaan. Vähän sellaista vielä horjuvaa vaellusta. Se on parempi kuin se, että ihminen ei ole virrassa ollenkaan. Se on parempi kuin se. Eli tämä tarkoittaa sitä, että ihminen kyllä rukoilee, mutta hän ei pysy siinä Jumalan läsnäolossa. Hän ei pysty säilyttämään sitä Jumalan läsnäoloa. David ontui, hän joka oli voideltu pyöllä voiteluöljyllä, toinen Samuelin kirja 11, niin me nähdään täällä David, joka oli niin päässyt suuriin voittoihin elämänsä aikana. Ja ensin nuorena uskovana, kun hän menee Saulin ovia ja hänet laitetaan 100 päämieheksi, 1000 päämieheksi, niin hän tekee valtavia voittoja. Hän voittaa Goliatin, hän kaikkialle mihin menee, niin hän voittaa koko ajan. Ja hän oli virrassa, hän oli silloin siinä voimavirrassa. Ja sitten tulee toinen Samuelin kirja, luku 11, kuninkaiden sotaan lähdön aika, mutta David ei lähde sotaan. Me nähdään, David ei lähde sotaan täällä. Vuoden vaihteessa kuningasten sotalähtöaikana lähetti David Joabin ja hänen kanssaan palvelijansa ja koko Israelin sotaretkelle. He hävittivät ammonilaisten maata ja piirittivät Rabbaa, mutta David jäi Jerusalemiin. Ja tämä oli suuri onnettomuus, hän olisi pitänyt kuninkaana lähteä mukaan. Mutta hän ajatteli, että ei mua tarvita siellä, että mä voin levätä kyllä ihan tässä näin. Ja kyllä pojat hoitaa homman täällä ja mä katselen vähän YouTubea. Mutta ongelma oli se, että hän meni väärille sivuille. Aivan väärille sivuille. Niin tapahtui, että eräänä iltana, kun David oli noussut vuoteltansa ja käveli kuninkaan linnan katolla, että hän katolta näki naisen peseytymässä ja nainen oli näytään hyvin ihana. Ja David lähti hankkimaan tietoja naisesta ja käytti kuninkaan valtaa siinä. No, te tiedätte kaikki tämän kertomuksen ja tämän seurauksena jopa tämän Batsepan mieskin kuoli ja David joutui ainakin melkein vuoden ajan ja oikeastaan vuoden ajan olleen ihan tulisilla hiilillä, hän oli valtavissa syytöksissä. David ontui tässä vaiheessa. Hän ei ollut hengessä. Hän ei vaeltanut hengessä. Vaikka hänet oli voideltu pyöllä voiteluöljyllä, niin siitä huolimatta hän ei elänyt hengessä tässä vaiheessa. Hänellä oli kuninkaana nyt jo monta vaimoa. Hänellä taisi olla ainakin 6 vaimoa tässä vaiheessa. Tarviiko mies oikeasti kultaa? Kyllä yksi riittää. Kyllä yksi riittää. Ihan oikeasti. No Salomo pisti paremmaksi, te tiedätte sen. 700 vaimoa ja 300 sivuvaimoa.
mitään järkeä. Ei mitään järkeä. Okei. Mutta se oli sen ajan tapa, mutta se ei ollut hengellinen tapa. Ja se sai aikaan sen, että Daavidin huomio kääntyi pois Herrasta seksuaalisuuteen ja ne himot otti hänet valtaansa. David myöskin elämänsä loppuvaiheessa joutui samankaltaiseen tilanteeseen. Ensimmäinen aikakirja kertoo meille täällä, että David oli myöskin silloin paatuneessa tilassa. Ensimmäinen aikakirja 21. Täällä sanotaan näin. Mutta saatana nousi Israelia vastaan ja yllytti Daavidin laskemaan Israelin. Saatana nousi Israelia vastaan, yllytti Daavidin laskemaan Israelin. Toinen Samuelin kirja kertoo siitä, että Herran viha nousi Israelia vastaan. Daavid tekee tässä pahan virheen. Hän nimittäin haluaa laskea koko Israelin. Leeviläisiä ei saanut laskea mukaan, mutta Daavid teki sanoa, että leeviläiset pitää laskea mukaan. Sitten benjaminilaisia ei olisi saanut laskea siihen. Se varmaan johtui benjaminilaisten ikäongelmasta, koska alle 20-vuotiaita ei olisi saanut laskea. Vain miehet laskettiin ja yli 20-vuotiaat, ne jotka ovat sotakelpoisia. Mutta Daavid sanoi, että pitää laskea benjaminilaiset, pitää laskea alle 20-vuotiaat, pitää laskea leeviläiset mukaan. Jumalan viha tuli siitä. Daavid toimi Jumalan vastaan. Hän siis oli paatuneessa tilassa. Ei kuulu Jumalan ääntä oikein. Ja tämä johti, koska hän teki tämän virheen, niin Israel kärsi. Samalla tietenkin Jumala puhdisti kansaa, mutta Daavid joutui suuriin vaikeuksiin. Eli me nähdään se, että vaikka Jumalan voima lepäisi ihmisen yllä, vaikka hänet olisi kutsuttu johonkin hengelliseen työhön, niin ihminen voi valvomattomuuden takia joutua suuriin ongelmiin. Et sen takia on tärkeää oppia elämää virrassa ja ottaa niin kuin huomioon jo ihan pienestä pitäen, kun huomaa, että okei, mun elämässäni on nyt tommonen pieni tommonen aukko, tommonen heikkous, tommonen synti, jonka kautta vihollinen pyrkii pääsemään mun elämäni koko ajan, niin ei kannata pitää halpana pienten alkujen päivää. Eli heti ottaa kiinni siitä. Mutta tässä me nähdään, että saatana nousi Israelia vastaan, yllytti Daavidin laskemaan Israelin. Ja Daavid luulee, että Herra puhuu hänelle, mutta se olikin saatana. Ja Daavid oli varmasti tottunut kuuntelemaan Jumalan ääntä. Hän oli opetellut kuuntelemaan Jumalan ääntä monta vuotta jo tässä vaiheessa. Ja tekee tuommoisen pahan virheen. Okei. Eli kun me ajatellaan tätä näin, niin David oli tässä vaiheessa saanut jo suuren vaikutusalan elämäänsä. Hän oli Israelin, koko Israelin kuningas. Suuri vaikutusala. Eli hänen voitelunsa ja se henki, joka hänessä vaikutti, niin se lepäsi koko Israelin yllä. Se oli niin voimakas voitelu. Mooseksella oli myöskin voimakas voitelu. Israelin, siellä sanotaan, että Israel sai kasteen Moosekseen. Eli niin voimakas voitelu, voit ajatella. Hei. No nyt kun me palaamme tässä taas tänne Hesekieliin takaisin, niin me näemme vielä yhden tärkeän asian, minkä mä haluan näyttää teille. Kun enkeli mittaa Hesekielille 500 kyynärää, niin täällä sanotaan, antoi minun käydä veden poikki. Te olette kaikki kahlannut joskus vedessä, te olette kaikki kahlannut joskus jossakin järvessä tai virrassa. Ja pointti tässä on se, että tässä vaiheessa vesi oli niin matalaa, että Hesekiel pystyi ylittämään virran, siirtymään virran toiselta rannalta toiselle rannalle. Eli siis hän hallitsi tilannetta, eikö vaan? Ihan eri tavalla kuin sellainen henkilö, joka on virrassa uimavesissä, niin virta kuljettaa. Silloin ihminen ei hallitse enää, eikö se olekin näin? Mutta nyt kun vettä on vain ilkkoja asti, niin ihminen pystyy aivan hyvin pystyy hallitsemaan sinne vielä. Eli tämä kuvaa hengellistä lapsuutta. Tämä kuvaa myöskin sitä, että uskova ei rukoile. Tai rukoilee vaan vähän. Tai rukoilee vaan silloin tällöin 5 minuuttia tai 10 minuuttia tai jotakin. Ja se vaellus on horjuvaa. Kyllä sä olet siinä Jumalan läsnäoloa saada tuntea vähän, mutta sä et ole kokonaan antautunut Jumalalle. Sä et ole kokonaan hengen kuolettama. Jumalan henki ei pääse ohjaamaan ja hallitsemaan koko sun elämääsi. Ja se, jos näin pääsis, niin silloin sä olisit onnellinen, sä olisit vapaa ja vihollinen ei pääsisi kiusaamaan eikä syyttämään eikä runtelemaan meidän elämäämme.
Sen takia tämä on niin tärkeä pointti, tämä vaiheittain siirtyminen Jumalan hallintaan ja Jumalan täydelliseen läsnäoloon. Seuraava vaihe tulee Hesekielille, joka näkee tämän ilmestyksen. Sitten hän mittasi taas 1000 kyynärää lisää, antoi minun käydä veden poikki, vettä oli polviin saakka. Nyt on syvempi jo virran määrä, että vesi ulottuu jo polviin saakka. Eli salaisuus on sanassa polvi, berek, hebreaksi, juurisana on barak, verbi, joka tarkoittaa siunata, polvistua, olla siunattu, ylistää ja jopa kirota. Eli tämä jo antaa meille vihjeen siitä, kun Raamattu puhuu, että sä olet niin syvällä virrassa, että vesi ulottuu polviin asti. Se tarkoittaa sitä, että sinä olet polvistunut Jumalan eteen. Sulla on aikaa Jumalalle, sulla on aikaa rukoilla, sulla on aikaa viettää Herran edessä. Tässä vaiheessa ihminen alkaa jo siunaamaan suullansa. Mutta mielenkiintoista on tämä, eikö olekin tämä barak-verbi sen takia, ja hebrean kielessä muutenkin, että sama sana tarkoittaa myöskin kirota. Muistatteko, kun Jobin vaimo sanoi Jobille, siunaa Jumalaa ja kuole. Siinä käytetään samaa sanaa. Se voidaan kääntää myöskin, ja jotkut käännökset on kääntänytkin, kiroa Jumala ja kuole. Se on barak, siinä on C ja K vielä välissä, se on C välissä. En osaa vastata tuohon kysymykseen, enkä menisi vastaamaan siihen kysymykseen. Joku sanoi, että se johtui siitä, kun Barack Obama muutti Valkoiseen taloon, siitä tuli Barack. Mutta sekin on sivuasia. Okei, ei mennä siihen nyt. Joku on sanonut tosiaan, että hän lähti sieltä Afrikasta, että hän ei ole aito amerikkalainen, mutta tuskinpa vaan, koska pitää olla syntyperäinen amerikkalainen, jotta voi tulla Amerikan presidentti. Schwarzenegger muun muassa ei koskaan voinut pyrkiä presidentiksi. Okei, eli me nähdään, että Jeesus polvistui isän edessä, ja mekin kun rukoilemme välillä, polvistumme Jumalan edessä, ja tämä on tärkeä. Tämä on se vaihe, jolloin vesi ulottuu polviin saakka. Sulla on aikaa Jumalalle, sä vietät aikaa siinä. Silloin sä alat siunaamaan Jumalaa, sä alat viettämään aikaa Jumalan kanssa, ja sinä olet myöskin siunattu silloin. Sä alat täyttymään Jumalan hengellä. Ja profetaalisuus alkaa puhkeamaan sinusta esiin. Eli sä alat, silloin alkaa tulemaan profetaalisia ajatuksia, sä alat puhumaan kielillä, sä alat saamaan innoitusta. Tämä on innoituksen syvyys tämä. Eli mä haluan kertoa sulle nyt, mitä tapahtuu. Eli kun sä alat tosiaan kotonakin rukoilemaan ja sä koet, että nyt mä haluan ylistää Jumalaa, mä haluan puhua kielillä, niin silloin vesi ulottuu jo vähintään polviin saakka. Silloin sä oot päässyt jo tähän syvyyteen. Ja tämä on, Jaakob sanoo siellä tällä tavalla näin, että lähestykää Jumalaa, Jumala lähestyy teitä. Jaakob 4:8. Sinä lähestyt Jumalaa, Jumala lähestyy sinua. Amen. Mutta lähestykää saatanaa, saatana lähestyy teitä. Ihan sama juttu. Ja sen takia on niin tärkeää koko aika, että missä meidän huomio, missä meidän ajatukset, missä meidän sydämemme, siellä on meidän aarteemme. Ei todellakaan, eikä lähestyä yhtään. Ja sen takia vastustakaa perkelettä, niin se teistä pakenee. Ja me vastustamme vihollista myöskin sillä, että me lähestymme Jumalaa. Sä lähestyt Jumalaan, sä vastustat vihollista, vaikka et ajatteliskaan vihollista. Ja silti vastustat perkelettä. Eli Johannes 15:4 Jeesus kehottaa meitä pysymään hänessä. Itse asiassa meidän kannattaa katsoa nuo sivut, ne on tärkeät. Tärkeät sanat, Johannes 15:4. Jeesus sanoo näin, hän puhuu itsestään, että hän on viinipuu, ja me olemme oksat. Pysykää minussa, niin minä pysyn teissä. Niin kuin oksa ei voi kantaa hedelmää itsestään, ellei se pysy viinipuussa, niin että tekään, ellette pysy minussa. Tämä pysy-sana on avainsana. Se on kreikan kielellä meno. Se tarkoittaa asua, viipyä. Viettää aikaa, oleskella.
jopa telttailla. Eli se tarkoittaa sitä, että ihminen viihtyy Jeesuksen kanssa. Viihtyy siinä rauhassa, minkä Jeesus antaa. Sä vaan haluat olla siinä. Sun ei tarvii edes sanaa sanoa, sä vaan voit olla Jumalan läsnäolossa. Silloin sä oot päässyt jo tähän, vaiheeseen, että vettä on polviin asti. En sanonut. Aika hyvä. Tämä oli hyvä. Telttailla, ei deittailla. Tämä oli hyvä pointti. Joo. Okay. Eikä skeittaillakaan, vaan telttailla. Joo, näin on. Eli ei jäädä, ystävät, tähän syvyyteen, polvivesisyvyyteen. Mennään vieläkin syvymmälle. Sitä mittasi 1000 kyynärää ja antoi minun käydä veden poikki. Vettä oli lanteisiin asti. Eli nyt tulee kriittinen korkeus, koska tässä lantiossa on ihmisen painopiste. Tässä on painopiste. Eli nyt jos mennään tässä syvemmälle, niin vesi alkaa kantamaan ja sä et enää pysty ylittämään virtaa. Mutta huomatkaa vielä tässäkin syvyydessä, antoi minun käydä veden poikki. Vieläkin ihminen itse hallitsee, itsemääräämisoikeus. Vielä Jumala siunaa Jumalan läsnäoloon, mutta ihminen itse hallitsee vielä, koska hän pystyy ylittämään virran. Ja sen takia mä oon jälleen laittanut tuon kohdan, 2 Korinttolaiskirje 10.13. Koko aika profeetalle mitataan enemmän ja enemmän vaikutusalaa. Koko aika, mitä syvemmällä virrassa elät, niin sitä suurempi vaikutusala sulla on. Ja sitä enemmän pystyt sillä vaikutusalalla vaikuttamaan muiden ihmisten elämään positiivisesti. Oletko kiinnostunut? Eli tämä viittaa nyt, jos me ajattelemme, että vettä oli nilkkoin asti, niin hengelliseen lapsuuteen. Vettä polviin asti, hengelliseen nuoruuteen. Te muistatte ensimmäinen Johanneksen kirjassa ja sanotaan, että nuorukaiset, te olette väkevät. Jumalan sana pysyy teissä ja te olette voittaneet sen, joka on paha. Eli se on se syvyys, missä nuoret elää. Nuoret uskovat elää, että he ovat väkeviä, koska he ovat pysähtyneet Jumalan eteen ja viettävät aikaa Jumalan kanssa. Nyt mennään vielä syvemmälle. Nyt tulee hengellinen täysikäisyys. Vettä on lanteisiin asti ja vaikutusala kasvaa. Ja silloin kun vettä on lanteisiin asti, tulee myöskin rukouksessa aivan tietty vaihe uskovan elämään. Sä rukoilet ja sä alat pääsemään profetaaliseen henkeen, sä alat ylistämään Jumalaa, sä alat kiittämään häntä. Niin jossain rukouksen vaiheessa tulee vastustus, oletko huomannut tämän? Alkaa tulemaan vihollisen pahan palavia nuolia, alkaa tulemaan pahoja ajatuksia, alkaa tulemaan, että jos oikein koet, että nyt vastustetaan. Vihollinen pyrkii estämään kaiken keinon, ettet pääsisi kaikkein pyhimpään, ettet pääsisi uimavesiin. Ja monet luovuttaa tässä vaiheessa. Monet luovuttaa. Älä anna periksi tässä vaiheessa. Älä anna periksi. Tämä myöskin oli Merlin Carothers ja kiitoskirjoissa. Onko joku teistä lukenut ne kiitoskirjat? Joo. Niin te tiedätte, mitä mä ajan takaa tässä näin. Hän näki semmoisen näyn, missä oli tikapuut taivaaseen ja siellä oli pilvi, semmoinen pilviverho edessä. Ja hän näki, että monet yritti rukoustikkaita kiivetä rukouksessa, koska ihminen hän lähtee, minä kohotan silmäni vuoria kohti. Sä lähdet rukouksessa nousemaan. Sun henkessä lähtee nousemaan, kohoamaan kohti Jumalaa, kun sä rukoilet. Ja hän näki, että monet nousi, mutta kun he pääsivät siihen pilven tasolle, että pää osui pilveen, niin he pysähtyivät siihen, koska sieltä tuli liian kova vastaus. Merlin lähti siinä näyssä kiipeämään, niin hän meni sen vastustuksen lävitse ja huomasi, kun hän pääsi pilven yläpuolelle. Siellä paistoi aurinko, siellä oli täysin tyyntä, siellä oli rauha, siellä oli lepo, siellä oli vapaus. Ja näin on myöskin siinä virran uimavesissä. Sen takia Jumala haluaa, ystävä, että uskovat tänä aikana oppis rukoilemaan sellaisia läpimurtorukouksia, että et anna periksi, älä anna periksi, vaan rukoile itsesi läpimurtoon. Ja siellä kun sä pääset siihen virtaan, niin siellä tapahtuu kaikki ne muutokset, mitä me kaipaamme omaa elämäämme. Siellä tulee se voima, siellä tulee ne ihmeet ja merkit, siellä tulee kaikki se, mitä me kaivataan.
Tätä voidaan tätä vaihetta verrata ensimmäinen Mooseksen kirja 32, kun Jaakob taistelee, painii Jumalaa vastaan Jabbok-virralla. Jabbok tarkoittaa painia ja kamppailua. 1 Mooses 32. Tämä on juuri se tilanne, jossa Jaakob ei on palaamassa kaksoisvirtojen maasta luvattuun maahan ja lähettää kaikki omaisensa ja eläimensä ja kaikki tämän Jabbokin yli, mutta Jumala ei päästä häntä luvattuun maahan. Jumala ei päästä Jaakobia ylittämään virtaa. Tämä on niin kuin merkillinen, vaan hän joutuu painimaan Jumalaa vastaan, koska pointti tässä on se, että Jaakob on johtaja ja hän on omavoimainen. Ja hän on sellainen, että kyllä minä keksin, kyllä mulla on ulospääsy tästä tilanteesta ja kyllä minä selviän ja Esaukin on tulossa ja minä lähetän tämmöisiä lepytyslaumankin Esaulle ja kyllä se leppyy. Jaakob oli niin omavoimainen ja vahva kaveri, että Jumala sanoi, että sinä et luvattu maahan, pääse omalla voimallasi, vaan nyt alkoi sota ja taistelu. Ja hän painii Jumalaa vastaan. Ja on niin kova vääntäjä. Että painii koko yön. Mä ajattelin, että kyllä on vahva sälli oikeasti. Se on ollut todella vahva kaveri. Mä rupesin Antin kanssa painiin tuossa noin, niin ei me varmaan jaksettaisi kuule koko yötä painia. Vai mitä luulet, Antti? Ei jaksettaisi koko yötä painia. Kyllä se on selvä juttu, että väsyttäisiin aika nopeasti. Mutta Jaakob jaksaa. Hän on niin vahva. Jaakob jäi yksinään toiselle puolelle. Silloin painiskeli hänen kanssaan muuan mies päivän koittoon saakka. Ja kun mies huomasi, ettei hän häntä voittanut, iski hän häntä lonkkaluuhun niin, että Jaakobin lonkka nyrjähti hänen painiskellessa hänen kanssaan. Ja mies sanoi, päästä minut, sillä päivä koittaa. Mutta hän vastasi, en päästä sinua, ellet siunaa minua. Ja hän sanoi hänelle, mikä sinun nimesi on? Hän vastasi, Jaakob. Silloin hän sanoi, sinun nimesi älköön enää olko Jaakob, vaan Israel, sillä sinä olet taistellut Jumalan ja ihmisten kanssa ja olet voittanut. Miksi Jaakob voitti? Siksi ensinnäkin, että Jumala löi häntä ja teki hänestä heikon. Ja myöskin siksi, että Jaakob oli tarrautunut kiinni Jumalaan eikä päästänyt hänestä irti. Siksi. Ja sen takia Jaakob, joka nimi on tullut kantapäästä tai pettäjästä tai se viittasi tämän kaltaisia asioita, niin Jumala antaa hänelle nyt uuden nimen, ja sen nimi tarkoittaa Israel, Jumala taistelee. Jumala taistelee. Eli nyt ei enää, Jaakob luovutti, niin nyt Jumala alkoi hoitamaan hänen asioitaan. Hoitaako Jumala sun asioita? Ootko antautunut täysin hänelle niin, että sä et yritä itse omin keinoin vääntää? Tämä on aikamoinen kamppailu, me joudutaan monet käymään tätä, ja tämä sama kamppailu itse asiassa, me uskova joutuu joka aamu käymään, joka aamu päättämään, onko mulla aikaa rukoilla. Onko mulla aikaa rukoilla tällä hetkellä? Saako Herra hallita mua kokonaan vai lähdenkö mä sanon, että Herra, sä näet, että mulla on niin kiire. Mä voin yrittää rukoilla tässä matkalla, jos mä nyt tiedänkin, jos mä, paljon asioita, Herra, sä tiedät, ja on niin paljon murheita ja huolia, ja monenlaisia selityksiä meillä voi. Mutta jos me rukoillaan ja annetaan täyttää itsemme pyhällä hengellä, niin silloin Jumala sotii, Jumala taistelee, Jumala hoitaa meidän asioita. Eikö se olisi paljon helpompaa? Herra sotii teidän puolestanne, te olkaa hiljaa. Ja Jaakob kysyi ja sanoi, ilmoita nimesi. Hän vastasi, miksi kysyt minun nimeni? Hän siunasi hänet. Jumala antoi sille paikalle nimen Penuel, joka tarkoittaa Jumalan kasvot. Sillä hän sanoi, minä olen nähnyt Jumalan kasvoista kasvoja ja kuitenkin minun henkeni on pelastunut. Ja kun hän oli kulkenut Penuelin ohitse, nousi aurinko. Mutta hän ontui lonkkaansa. Ontui lonkkaansa. Sitten tulee semmoinen mielenkiintoinen jae, mitä mä pohdin monta vuotta. Ja sitten Herra vasta sen paljasti mulle. Voi olla, että sulle paljasti paljon helpommin. Sen tähden israelilaiset eivät vielä tänäkään päivänä syö reisijännettä, joka kulkee lonkkaluun ylitse. Sillä hän iski Jaakobia lonkkaluun reisijänteen kohdalle. Ja sen nimi on, tässä se lihas on tensor fascia laatta, se on noin lyhyt lihas, siitä lähtee leveä jänne, joka ulottuu tänne polven sivuun saakka. Kuka sellaista syö? Reisijännettä. Mutta se pointti ei olekaan siinä, vaan pointti on tässä, että älä pyri vahvistamaan sitä,
aluetta omassa lihassas, minkä Jumala on lyönyt heikoksi. Älä vahvista sitä enää. Kun Jumala on tehnyt sut heikoksi jollain alueella, niin pysy heikkona, ole hengessä vahva, mutta lihassa heikko. Se on se asian idea, eikä se, että joku menisi syömään riisiä. Okei. Menemme eteenpäin. Sitten mittasi 1000, tuli virta, jonka poikki minä en voinut käydä. Huomatkaa, minä en voinut käydä. Nyt ei enää voinut ylittää virtaa. Nyt on päästy uimavesiin, sillä vesi nousi uimavedeksi virraksi, josta ei voinut käydä poikki. Eli nyt tässä on juuri se, että kun ihminen pääsee rukouksessa uimavesiin, niin silloin Jumala ottaa hallinnan sun elämästä. Jumala ottaa hallinnan. Se on niin kuin mahtava asia, että jos Jumala pääsee ottamaan hallinnan sinun elämästäsi, minun elämästä, me emme tee enää virheitä sen jälkeen. Koska Jumalan henki ei tee virheitä. Jos me ollaan kuolleita itsellemme ja Herra elää ja minä elän, en enää minä, vaan Kristus elää minussa. Galattalaiskirja 2:20. Niin sen takia tämä on niin tärkeää rukouksessa päästä ihan uimavesiin asti. Tämä viittaa myöskin hengelliseen kypsyyteen. Hengellistä kypsyyttä on se, että uskova elää uimavesissä. Että sä oot niin oppinut viettään aikaa Jumalan läsnäolossa, sä kaipaat niin paljon sitä, että sä et enää halua mitään muuta kuin se, että sä koet, että sä elät virrassa. Ja nyt mä kerron teille vihjeen. Jos sä haluat tietää, miltä tuntuu hengessä, kun pääset uimavesiin. Ja mä haastan sua aistimaan sitä kohta, kun me rukoillaan. Mä kerron, mitä mä tunnen, kun mä pääsen uimavesiin. Mä pistän silmät kiinni, niin mä liikun hengessä. Mä tunnen, kun mä liikun hengessä. Mä nousen ylös, alas, eteen. Henki on vapaa. Ja usko tulee kuulemisesta ja kuuleminen Kristuksen sanan kautta. Sä tiedät, mitä sä odotat, sä voit päästä siihen samaan. Silloin se on merkki, että henki on vapaa. Ja sen takia suurin vaikutusala meidän elämäämme tulee siitä, kun me päästään uimavesiin. Nyt profeetta Elia, tuossa on muuten virhe, tuon täytyisi olla Elisa, toinen kuningasten kirje, mennään tänne, toinen kuningasten kirje 5. Täällä on tilanne, te muistatte tämän. Tämän sotapäällikkö Naimanin tapauksen sotapäällikkö oli spitaalinen, eli Elisa käski häntä peseytymään 7 kertaa Jordanissa. Hän tekee sen ja hän paranee spitaalista, tarjoaa Elialle valtavaa määrää lahjaksi profeetan palkkaa. Hän tarjoaa, ajatelkaa minkä palkan Elia olisi saanut. Mä laskin joskus sen. Oikein. Elisa olisi saanut 96 kiloa kultaa, joka silloin kun mä laskin tämän, se arvo olisi ollut 3,4 miljoonaa euroa. Ja sitten hopeaa 430 kiloa, sen määrä olisi ollut 200 000 euroa. Ei mikään pikkusumma, mitä Elisalle tarjottiin. Ei todellakaan. Mutta Elisa sanoo täällä tällä tavalla näin, että niin totta kuin Herra elää, jonka edessä minä seison, en minä sitä ota. Ja Naaman pyytämällä pyysi häntä ottamaan, mutta hän epäsi. Ja tässä me nähdään nyt, että sitten Elisan palvelija Gehasi taas täällä sanoo, että hei, sitä rupesi harmittaa oikein tosissaan. Naaman lähtee ja Gehasi sanoo näin, katso minun herrani säästi tuota aramilaista Naamania, niin ettei ottanut häneltä, mitä hän oli tuonut. Niin totta kuin Herra elää, niin totta kuin Herra elää. Hän vielä Herran nimessä tekee niin kuin Jumalan tahdon vastaisen päätöksen. Niin totta kuin Herra elää, niin minä riennän hänen jälkeensä ja otan häneltä jotakin. Hän valehtelee, hän juoksee Naamanin jälkeen, hän valehtelee, saa Naamanilta semmoisen lahjan, hän laskin sen arvon, niin se on 40 000 euroa. 40 000 euroa, joo. Ja, mutta kun hän tuli kummuli, hän kätki ne, päästi miehet menemään ja Gehasi siis palaa takaisin sisälle, astuu herransa luo, niin Elisa kysyi häneltä, mistä tulet Gehasi? Hän vastasi, palvelijasi ei ole käynyt missään, valehtelua.
Eikö minun henkeni kulkenut sinun kanssasi, kun eräs mies kääntyi vaunuissaan sinua vastaan? Oliko nyt aika ottaa hopeaa tai hankkia vaatteita, öljytarhoja, viinitarhoja, lampaita, raavaita, palvelijoita ja palvelijattaria? Se olisi muuten saanut Elisa ja Geasi kaiken tämän, jos ne olisi ottanut sen lahjan vastaan. Mutta Elisa piti niin paljon tärkeämpänä tätä Jumalan hengen läsnäoloa kuin kaikkea tuota miljoonia. Ajatelkaa. Hän piti niin tärkeänä, mutta Geehasi ei pitänyt. Ja mitä Elisa sanoo Geehasille? Naimanin spitaalitauti tarttuu sinuun ja sinun jälkeläisiisi ikiajoiksi. Ja Geehasi lähti hänen luottaa lumivalkeana spitaalista. Aikamoinen rangaistus. Huomaatteko, se oli demoninen. Ja Naiman vapautui demoneista siinä, kun hän upposi Jordaniin. Geehasi taas teki syntiä, niin ne riivaajat tuli ja kosti Geehasi. Myöskin Filippus liikkui Jumalan vierestä. Muistatte, kun hän kastoi siellä Kandake hoviherra, Herran henki tempasi hänet pois, hän liikkui hengessä. Eli näin Jumalan henki haluaa myöskin meillekin tehdä. Ystävät, niin kuin uskot, niin sulle tapahtuu. Mennäänpä vielä viimeinen ajatus tämä. Palataan siihen Jumalan seitsemään henkeen. Eli nyt kun hänen päällä, eli Jeesuksen päällä, Jesaja 11.1, lepää Herran henki, viisauden ja ymmärryksen henki, tai Jesaja 11.2, neuvon ja voiman henki, tiedon ja Herran pelon henki. Eli kun sinä pääset uppoutumaan tähän virtaan, ja tämä virta virtailee sun lävitsesi, niin sä täytyt silloin näillä arvoilla ja näillä voimilla, mitä tässä on mainittu. Ensimmäinen on Herran henki, ja ensimmäinen Johannes 4.18 kertoo, että Jumala on rakkaus. Amen. Eli sä täytyt rakkaudella. Ja tämä on se, mitä suurin osa ihmisistä kaipaa omaa elämäänsä, on rakkaus. Ja ne etsii sitä koko aika kaikkialta, ja ensimmäinen Johannes 4.18 sanoo, että täydellinen rakkaus karkottaa pelon. Eli se on mahtava suoja, kun sä täytyt Jumalan seitsemällä hengellä, ja ensimmäinen on se, että sä täytyt rakkaudella. Toinen on se, että sä täytyt viisauden hengellä, ja saat viisauden suojan. Saarnaaja 9.18. Viisaus on suurempi ja voimakkaampi kuin sota-ase. Saarnaaja 9.18. Katsotaan se nyt vielä ihan tarkkaan. Se tulee ihan oikein. Viisaus on parempi kuin sota-aseet, mutta yksi ainoa syntinen saattaa hukkaa paljon hyvää. Viisaus on parempi kuin sota-aseet. Eli Jumala, kun täyttää sua viisaudella, se tarkoittaa sitä, että sinä pystyt ratkaisemaan ongelmia. Koska viisaus on, ja voidaan vääritellä sillä tavalla, että viisaus on kykyä käyttää sitä ymmärrystä ja sitä tietoa, joka sulla on. Pistää täytäntöön se tieto, mikä sulla on. Se on viisautta. Ihminen voi olla todella ymmärtäväinen. Ihminen voi lukea tosi paljon asioita, tietää paljon, mutta jos hänellä ei ole viisautta, hän ei pysty soveltamaan sitä käytäntöön. Okay. Sitten tulee ilmestyksen henki. Ja sitä kautta tulee ymmärrykseen suoja. Luukas 24.45, siellä kerrotaan, kuinka Jeesus aukaisi opetuslasten ymmärryksen käsittämään kirjoitukset. Ihmisjärjellä ei käsitetä Raamattua. Eli me tarvitaan se, että tämä ymmärryksen henki virtailee meidän mielemme lävitse, ja sä ymmärrät silloin Jumalan sanaa. Sä heti alkaa sana avautumaan sulle. Jumalan seitsemän henkeä, ja tämä ymmärryksen henki tuo myöskin ilmestyksen sun elämässä. Eli sä saat ilmestyksen kanssa, että sana ilmestyy sulle, sä ymmärrät sanaa. Seuraavaksi on neljäs, on neuvon henki, ja tämä on profetaalisuus. Neuvon henki tuo profetaalisuuden, eli sä voit profetaalisesti auttaa lähimmäistäsi eteenpäin uskon elämässä. Se on neuvon henki. Psalmi 149 kertoo meille neuvon hengestä. Täällä sanotaan näin.
Jumalan ylistys on heidän suussaan ja heidän kädessään kaksiteräinen miekka, että he kostaisivat pakanoille, kurittaisivat kansakuntia, panisivat kahleisiin heidän kuninkaansa ja jalkarautoihin heidän ylhäisensä ja täyttäisivät heistä tuomio, joka on kirjoitettu. Tämä on kaikkien hänen hurskaittensa kunnia. Tämä kuuluu kaikille, jokaiselle uskovalle. Ja jos sinä avaudut profetian hengelle, niin profetian henki, neuvon henki alkaa virtaamaan sun kauttasi. Nytkin me odotetaan kohta, kun me lähdetään uppoutumaan virtaan, että neuvon henki pääsee puhumaan meidän kautta. Eikö vaan? Aamen. Koukuvasta vai? Joo, eli ilmestyskirja, apokalypse, tarkoittaa verhon pois vetämistä. Se tarkoittaa silloin, se tarkoittaa myöskin, että ne asiat, kaikki mitä on ilmestyskirjaan kirjoitettu, niin silloin kun nämä verho vedetään ihmisen silmien edestä pois, niin ihmiset alkaa näkemään ne niiden tapahtumien toteutumisen, ja ymmärtämään enemmän niitä vaikeita asioita, mitä ilmestyskirjaan on kirjoitettu, täynnä symboliikkaa. Sitä ei voi ymmärtää, ellei verhoa avata, ellei ymmärryksen henki avaa, poista meidän lihan mielen verhoa, meidän oman ymmärryksemme verhoa vedästä syrjään, niin että se sana ilmestyy meille. Sitä se tarkoittaa. Ja sen takia nyt tulee vielä seuraavaksi voiman henki. Ja tämä voima on nimenomaan tämä ihmeitä tekevä voima, parantava voima, uskovia vapauttava voima, henkeä elävöittävä voima ja ihmisen lihallista, synnillistä, luontoa kuolettava voima. Luukkaan evankeliumissa puhutaan tästä voiman hengestä. Ja me katsotaan täällä Luukas 10, niin täällä sanotaan näin. Niin ne 70 palasivat iloita ja sanoivat, Herra, riivaajatkin ovat meille alamaiset sinun nimesi tähden. Silloin hän sanoi heille, minä näin saatanan lankevan taivasta niin kuin salama. Katso, minä olen antanut teille vallan tallata käärmeitä ja skorpioneja ja kaikkea vihollisen voimaa, eikä mikään ole teitä vahingoittava. Tämä on voiman henki. Voiman henki tuo auktoriteetin demonien ylitse. Tämä voiman henki saa aikaan sen, että tapahtuu ihmeitä ja tunnustekoja. Tuo voiman henki. Sitten seuraava on tiedon henki. Tiedon henki viittaa nimenomaan tietotaitoon, tunneälyyn. Huomatkaa myöskin siis tunneälyyn henkien erottamiseen. Henkien erottamiseen. Apostolien teot, luku 16, täällä sanotaan näin. On Paavali joutui kokemaan tätä. Hän oli tilanteessa, jossa tapahtui meidän mennessämme rukouspaikkaa, että meitä vastaan tuli eräs palvelijatar, jossa oli tietäjähenki, eli alkutekstin mukaan vanhan pyytton käärmeen, pyyttonin henki, joka tuotti paljon tuloja isännille ennustamisellaan. Hän seurasi Paavalia ja meitä ja huusi sanoen, nämä miehet ovat korkeimman Jumalan palvelijoita, jotka julistavat teille pelastuksen tien, siis tiedätte, ei mitään vikaa näissä sanoissa. Ja hän teki tätä monta päivää, mutta se vaivasi Paavalia. Ja nyt tässä käytetään sanaa diaponeo. Ja se tarkoittaa, että Paavali oli synnytystuskissa, oli läpikotaisin sisässä sydämessään vaivaantunut näistä sanoista. Ja se vaivasi Paavalia. Hän kääntyi ja sanoi hengelle, Jeesuksen Kristuksen nimessä minä käskin sinun lähteä hänestä. Ja se lähti sillä hetkellä. Paavali odotti myöskin auktoriteettia Jumalalta. Hän odotti, että kunnes tulee voima käskeä, niin sen jälkeen hän käskee se lähti. Eli tämä tiedon henki liittyy nimenomaan tietotaitoon, henkien erottamiseen, siihen, että sä oot herkkä hengessä. Tässä voi muuten kasvaa myöskin, tässä herkkyydessä. Sitä voidaan kutsua nimellä tunneäly. Herran hengen vaikuttama, ei minkään elämän henge, eikä luonnollinen, eikä myöskään vihollisen vaikuttama, vaan Herran hengen vaikuttama. Ja sitten viimeinen näistä 7 hengestä on Herran pelon henki. Ja tämä on äärettömän tärkeä, etenkin tänä aikana sen tähden, että
Monet voi sanoa, että siellä ja siellä Herra toimii ja siellä ja siellä tapahtuu niitä asioita, okei. Okay. Mutta missä Jumalan henki oikeasti ilmestyy, niin siellä myöskin tulee hätä omasta sielustaan, jos ihminen elää synnissä. Herran pelon henki saa sen aikaan. Ja esimerkiksi Luukkaan evankeliumissa on kohta, Luukas 5, missä on Pietari, ja Pietari saa kalan saaliin, suuren kalan saaliin, ja Jeesus sanoo hänelle, sen jälkeen kun Jeesus oli sanonut hänelle, että vie vene syvälle, heitä verkkosi apajalle. Simon sanoi hänelle, että mestari, koko yön me olemme tehneet työtä, emmekä ole mitään saaneet, mutta sinun käskystäsi minä heitän verkot. Sen tehtyä he saivat kierretyksi suuren joukon kaloja ja heidän verkkonsa repeilivät. Niin he viittasivat toisessa veneessä oleville tovereille, että nämä tulisivat auttamaan heitä. Ja he tulivat ja he täyttivät molemmat veneet niin, että ne olivat uppoamaisillaan. Huomatkaa tämä seuraava jae. Kun Simon Pietari sen näki, lankesi hän Jeesuksen polvien eteen ja sanoi, mene pois minun tyköäni, Herra, sillä minä olen syntinen ihminen. Sillä kalansaaliin tähden, jonka olivat saaneet, oli hämmästys vallannut hänet ja kaikki ne, jotka olivat hänen kanssaan. Eli Jumalan, Herran pelon henki sai aikaan tämän kunnioittavan pelon Pietari. Tämä on se, että kun Jumalan voima laskeutuu meidän keskelle, niin näitä Jumalan henki vaikuttaa silloin. Jumalan 7 henkeä vaikuttaa näin. Tämä on niin kuin, jos me ajatellaan sitä elämän henkeä, jonka Jumala puolsi Aadamiin, niin elämän henki vaikuttaa myöskin näitä samoja asioita. Koska on kaikissa ihmisissä oma tunto siihen asti, kunnes se ihminen sen itse paaduttaa. Mutta kun meissä on Jumalan pyhä henki, niin nämä voi tulla erittäin voimakkaasti vaikuttaviksi meidän elämässämme. Ja siihen meidän pitää koko aika myöskin pyrkiä. Aamen.